No niin. Tervetuloa jälleen kerran uuden sijoituskästijakson pariin. Ja tällä puolella Helsinkiä, Suomea, paloheinää, Zoomia, Suomen sijoittajayhteiskuntaa, ehkä jopa koko maailman sijoittajayhteiskuntaa, puhuu teille tällä kertaa Kevin Van Dessel. Ja Teemu Liila, tervetuloa. Ei mitään muuta. Ei. Okei. Kukas meillä oli Teemu tänään tällä kertaa puhumassa meidän kanssamme? Joo, meillä oli Spekti vieraan tänään. Samuli Huhtala, artisti nimeltä Spekti. Varmasti tunnette. Nyt oli muuten hyvää sisältöä oikeasti. Oli niin kuin loistava uratarina. Tämä jakso on, niin kuin voisin sanoa, että kuuntelemisen arvoinen, ellei ole kaikista eniten kuuntelemisen arvoinen, mitä meillä on ikinä ollut. Kyllä menee niin kuin ehdottomaan kärkeä. Joo. Todella mielenkiintoinen ura Nordean sijoitusjohtajaksi, tripla platinaa myyväksi räppäriksi. Ja loistavia sijoitusvinkkejä, uravinkkejä nuorille oli todella mielenkiintoinen setti Spektin kanssa. Mutta ennen kuin hypätään itse jakson pariin, niin pakko tähän kohtaan vielä kiittää meidän mahtavia sijoituskilpailun mahdollistajia, eli sijoittaja.fi:tä ja Suomen osakesäästäjiä. Meillä on edelleen sijoituskilpailu menossa tämän vuoden loppuun asti, ja siellä on mahtavia palkintoja sekä top 1 että top 10, joten pysykää kuulolla siinä kaikki osallistujat. Ja tervetuloa sijoituskästiin Samuli Huhtala, tai ehkä tunnetummin Spekti. Kiitos paljon. Tervetuloa munkin puolesta. Ihan ensi alkuun täytyy kysyä, että kumpaan nimeä me nyt käytetään, onko se Samuli vai Spekti, että onko tämä Spekti ihan vakiintunut lempinimi on sulla vai pidätkö sen ihan erillään niin kuin artistinimenä nyt sitten? Kyllä se on silleen ihan vakiintunut lempiniminkin, että ihan mikä teidän omaan suuhun paremmin sopii, niin voitte käyttää kumpaan haluatte. All right. Ihan ekana Spekti, mistä artistinimi Spekti tulee, ja sehän oli aikaisemmin Aspekti. Joo, se tulee oikeastaan just siitä, ja ehkä jos me mietitään ensin sitä niin kuin aspektinimeä, mikä ensin itselleni silloin aikaisemmin valitsin, niin se on just tätä aikaa, milloin sen nimi piti keksiä, ja sitten se oli niin kuin makeet, että sen piti niin kuin tarkoittaa jotain, että oli niin kuin ja elastinen ja tälleen, että munkin frendeini. Niin pitkällisen pohdinnan jälkeen sitten noinkin nerokkaan nimen keksin, kun mä jotenkin ajattelin, että tämä on niin kuin minun näkökulmani elämään ja niin kuin asioihin, niin se tuli niin kuin syvällistä siitä. Joo. Olisiko Pyhi vai joku joskus kommentoinut, että suomiräppäräiden artistinimiin silleen, että varmaan jokainen, jos sais vaihtaa omansa jälkikäteen, niin varmaan vaihtaisi, mutta eikö näin ole, että ei nimi miestä pahenna. Kyllä, just näin. Meni oikeastaan tolleen, niin kuin tuossa sanoinkin noista, että ikään kuin siitä tuli niin kuin mun niin kuin lempinimikin, että friendit rupesi kutsumaan mua just silleen, että ne rupesi niin kuin tiputtamaan sitä aata sit pois, eli kuin lyhentämään sitä Spektiksi. Ja sitten kun mun friendit niin kuin kutsui silleen ja mua kutsuttiin sillä nimellä, niin sitten se tuntui ehkä jotenkin niin kuin luontevammalta myös tiputtaa tuota, tai lyhentää se tolleen myös ihan virallisesti. Ja mun mielestä toi on kyllä ihan loistava nimi, että eihän nyt edes tarvii mihinkään vaihtaa. Joo, eiköhän se ole vähän liian myöhäistä ruveta tästä. Kyllä. Muutenkin. No joo, on. Hei, aloitit urastos trilogiayhtyössä 99, ennen kuin edes sit päädyit niinku sivuraiteille ja tulit takaisin musiikkiuralle. Mennään siihen kohta tarkemmin, mutta milloin trilogialta tulos seuraavaa bängeriä? En tiedä, olisi ihan siisti tehdä. Silloin tällä aina kysellään. Ja kyllä niissä sessioissa, mitä ollaan noiden kundien kanssa tehty, niin on aina ollut semmoinen omanlaisensa taika. Että olisi kyllä ihan hauska tehdä taas vähintään joku yksi biisi. Se on vaan silleen, että noilla molemmilla herroilla on tietysti vähän muut kuviot nykyään. Niin, se on ehkä vähän vaikeampi saada niitä houkuteltua tuonne studiouumeniin. Mutta en sano, että ei koskaan. Että kyllä mulla on ainakin silleen itsellä semmoinen fiilis, että olisi kiva, että joku biisi taas tehdä noin. Comeback, kyllä, me odotetaan. Kyllä. Kenen kanssa on ollut siisteen tähän musiikkiin? Kuka on ollut paras fiitti? Toi on kyllä ihan sairaan vaikea kysymys. Ei silleen. Tuntuu, että niinku aika monet niinku musatekijät on silleen, vaikka olisi kuinka niinku erilaisia tyyppejä, niin sit kun työskennellään yhdessä yhteisön päämäärän eteen, niin musta ennemminkin voi ajatella silleenpä, että ei oikeastaan tule mieleen ketään, kenen kanssa on ollut jotenkin vaikea tai ikävää tehdä.
Et se, mikä on niin kuin nasta, on se, että on niin paljon frendejä tavallaan tällä alalla, että totta kai semmoisten ihmisten kanssa, kenen kanssa on niin kuin muutenkin ystävä, niin on silleen hauska tehdä myös töitä, että just vaikka Tasiksen kanssa tai kenen vaan, Rähinässä tai Cheekin tai näiden, mitkä muutenkin kuuluu niin kuin ystäväpiiriin, niin kyllähän se ehkä tietysti vielä nostaa sen kokemuksen vielä yhtä tasoa kovemmaksi, että saa niin kuin parhaiden ystäviensä kanssa myös tehdä töitä. Kyllä, joo, kyllä. Varmasti. Mut entä musavideo? Tuleeko joku mieleen joku musavideo, mikä on ollut siisteintä kuvata? No, nekin on ollut niinku kaikki tosi hauskoja projekteja. En tiedä, mikähän voisi olla sellainen, mikä sitten olisi ollut vaikea. Teillä on niinku tosi tarinallisia, humoristisia musavideoita. Joo. Siellä on ollut Aku Hirviniemeä ja ketä muuta julkiksi siellä nyt olikaan, sit, mitä mä katoin tuossa. Siinä oli oikeasti niinku joku story. Ja ne oli aika niin kuin hienosti tehty. Kiitos. Kyllä niitä on just koetettu niin kuin rakentaa, että ne olisi ikään kuin tarinallisia ja usein vielä silleen tehty, että ne on niin kuin liittyy toisiinsa. Että siinä on tämmöisiä, niin kuin periaatteessa itse näen, että on niin kuin semmoisia kolmen videon niin kuin putkia, mihin nyt toivottavasti sit päästäisiin tähän, missä viimeisimpään, mitä on sitten tuo Juna ja Heimi lennetään, niin siinä on vasta kaksi jaksoa sitä, että siinä on nyt ollut... Okay. Ollaan just Tatiksen kanssa juteltu paljon, että olisi nasta päästä siihen tekemään se ikään kuin kolmasosa, ja on kaikenlaisia suunnitelmiakin ollut, mutta sitten tietysti noi niin kuin koronakuviot pisti tuonkin homman aika silleen holdille, etenkin kun melkein niin kuin budjetit ei ole mitään valtavan isoin, niin sitten ei voi oikein olettaa, että hei, tuutko niin kuin ilmaiseksi tähän videoon, ja sitten tämmöinen jumalaton koronaprotokolla vielä siinä päälle, niin se on vähän hankalaa, mutta tahtotila on kyllä se, että tehtäisiin taas vaikka ensi kesäksi joku pätkä. No niin, loistavaa. Hei, koronasta puheen ollen, niin minkälaisia vaikeuksia nyt sun loppujen lopuksi sitten toi korona aiheutti, että toihan on ollut ikävää, että ei ole keikoille päässyt, niin miten niistä on nyt selvitty ja tuliko isompia lommoja sitten siinä vaiheessa? 2 vuotta oli aika paljon säpissä. Niin, kyllähän siitä niin kuin tietysti taloudellisesti jää aika paljon rahaa saamatta, kun ei päässyt tekemään keikkoja. Mullakin mä joskus sitä katoin, on nyt ihan viimeisimpiä vuosia laskenut, mutta just se niin kuin keikkailu liikevaihdosta ja niin kuin fyrkasta, mitä tulee sisään, niin se on niin kuin aika korkea prosentti, että jopa 70% voi olla, riippuen vähän vuodesta. Okay. Joka tapauksessa ainakin mulla niin on yli puolet niin kuin tuloista tulee keikoista, ja sitten jos ne menee käytännössä nollaan tai hyvin lähelle nollaan, niin onhan se ihan selvää, että sitten niin isot taloudelliset tappiot tulee. Mutta tietysti on siinä mielessä ihan kiitollinen niin kuin ala, että ei mulla myöskään ole mitään hirveän isoja kiinteitä kustannuksia siihen niin kuin keikkailuun liittyen. Että ei silleen niin kuin varsinaisesti tappioa tee, että siinä vaan jää sitten fyrkkaa saamaan. Kyllä. Ja tietysti tämäkin niin kuin silleen, että jos miettii niin kuin artistiuria, muusikon artistin uria, niin se, että eihän tämä ole ihan yhtä pitkä ura kuin vaikka niin kuin pankki, duunarin ura silleen, että sitten jos tästä niinku ikään kuin hyvästä vaiheesta jää pari vuotta pois, niin on se vähän harmillista, mutta se vähän kuuluu tämän ammatin niinku puoliin, että tässä on erilaisia riskejä kuin normaaleissa palkkaduuneissa, ja vaikka nyt ihan tollaista just tuommoista pandemian aiheuttavaa riskiä ollut tullut ajatelleeksi, niin kuitenkin niinku silleen tiedostan sen, että tässä on niinku suuremmat riskit kuin niinku ehkä tavallisemmilla yhteiskunnan osa-alueilla. Joo. No. Niin. Minkä takia muuten se ei kestä kauan? Miksi me nähdään jotain 70-vuotiaita, jotka painaa hirveät freestyleja tuolla lavalla? Niin, mä en tiedä. Kyllähän me nähdäänkin niin kuin 70-vuotiaita Rolling Stonesia ja tommosia, mutta se vähän sen silleen, että se niin kuin kapenee tietyllä tavalla se kärki, että mitä niin kuin vanhempia artisteista tulee, niin sit niitä on yhä vähemmän, jotka aktiivisesti sitä enää tekee. Tai pystyy itse asiassa silleen kuin pitämään pinnalla. Siinä on varmaan niin kuin kaksi syytä. Ensimmäinen syy on se, että et ehkä sitten silleen suurempi osa yleisöstä on vähän nuorempi, niin kuin jos katsotaan musiikin kuluttajia niin kuin ylipäätänsä ihan niin kuin ihmisinä, ja niitä ei välttämättä 70-vuotiaat artistit ihan niin paljon kiinnosta. Toinen on varmaan sitten se, että mitä pidemmän niin kuin uran artistit tekee, niin usein sitten ne hyvät vuodet on myös aika tuottoisia, että sitten voi tulla niin kuin se tilanne, että ei ole välttämättä niin kuin pakko tehdä mitään, että jos on, varsinkin jos mietitään niin kuin ihan globaalisti silleen, että jotain Rihannaa, okay, en tiedä, onko se tehnyt edes mitään musaa enää moneen vuoteen, koska sitä ei varmaan huvita, ja sitten se on pakko. Ei tarvitse. Tekisi sille tästä pyrkkaa, niin tuommoiset asiat saattaa myös vaikuttaa sitten. Niin.
No hei, kyllä. Jos koronasta jotain positiivista vielä haluaa ottaa, niin sulla on ollut aika ainakin kotipuutarhaa hoitaa. Onko se vielä hengissä nyt, kun olet päässyt keikkailemaan takaisin? Joo, kyllä se tos, niin kuin silleen dikkaa, tai minulla on niin kuin hyvä elämäntilanne siinä mielessä, että on hirveän paljon kaikki muut intohimoja kuin pelkästään työ, vaikka työ onkin intohimoja tosiaan. Niin, se on fantastista. Me ollaan täältä Inkostrovakaan hommattu tämmöinen vähän niin kuin kesäpaikaksi paikka idealla niin kuin mesta, missä nyt ollaan melkein sit asuttu, ja täällä riittää kyllä touhuttavaa tuo ulkona, että mä dikkaan. Mä en tiedä, mä oon miettinyt paljon, että mistä se johtuu, että ennemmin on semmoinen, että ei tykkää siitä, että on tekemät mitään, vaan koko ajan pitää tehdä jotain. Ja mä varmaan muut keksikö, että varmaan silleen himasta, että faija on ollut samanlainen, että mä joskus sitä niin kuin junnumpan katoin, että eikö toi jätkä saa olla ollenkaan niin kuin silleen, että on tekemättä mitään. Ja nyt sitten vähän aikaa on mennyt, mutta musta on tullut ihan samanlainen sitten itsestä. Joo. Hypätään itse niin kuin tähän jakson pihviin aika lailla nytten, että moni tuntee sut spektinä, mutta sähän oot ollut Nordeassa sijoitusjohtajana, niin miten sä päädyit tämmöiseen mielenkiintoisen pestiin ja menikö se sinne niin kuin intohimo edellä vai sitten taas tämän niin kuin koulutausta edellä? No sehän meni tosiaan silleen, että mä oon kauppakorkeakoulun käynyt ja rahoituksen lukenut pääaineena ja se on saatu niitä samoja vuosia, kun mä kävin sitten kauppakorkeakouluun, niin oli sit nämä trilogiavuodet, mistä tosi vähän puhuttiinkin. Ja tuntui, että silleen oikeastaan se koko niin kuin koulupätkän ajan, niin mä en ollut varsinaisesti tehnyt mitään niin kuin rahoitusalaan liittyviä duuneja, koska mulla oli ne bändikuviot. Mm. Sitten kun valmistuminen rupesi lähestymään, niin mä jotenkin tavallaan havahduin siihen, että jos näitä tämän rahoitusalan duuneja haluaa joskus tehdä, niin nyt sitten melkein olisi pakko sit johonkin tuommoiseen firmaan mennä. Ja hain sitten vähän ennen valmistumista, tai ehkä olisiko mahtuiko ollut nyt vuotta ennen kuin sit lopulta valmistuin, niin mä menin semmoiseen firmaan kuin Valuaattu, mikä niin kuin päätuottajana oli tämmöinen osakkeen arvonmäärityssofta, ja sitten oikeastaan vähän niistä samoista ympyröistä sitten kehkeytyi tämä firma, mikä nykyään tunnetaan nimellä Inderes, eli tällainen niin kuin osakeanalyysifirma, niin niitä hommia tein, että sitä osakearvomääritys-softaa sitten siellä niin kuin päivittelin, ja sitten tein myös jotain niin kuin tämmöistä niin kuin freelance-osakeanalyysiä silloin. Okay. Sitten kun valmistuminen rupesi lähenemään, niin tuli semmoinen fiilis, että nyt pitäisi vähän jotenkin silleen päästä eteenpäin. Että se oli ihan siisti duuni, se oli vähän se konsepti semmoinen, että sinne palkattiin niin kuin opiskelijoita, ja niille maksettiin ihan sika vähän fyrkkaa, mutta että se oli kumminkin ihan eteenpäin menevä organisaatio, ja silleen niin kuin ihan hyvä niin kuin näköala sinne niin kuin rahoitusalalle, mutta sitten jossain vaiheessa muistan siellä, kun mä olin, se oli Hertsikas silloin se toimisto, ja mä olin siinä, kävin jossain mäkissä siinä Suomessa lounasta, ja mietin siinä itsekseni, että hetkinen, että muuta sulla tälleen kohta valmistunut rahoituksen pääaineopiskelija, että toi mäkin kassat on yksi tienaa enemmän kuin meitsi täällä valoa. Tämä on semmoinen, että nyt jos ehkä jotain muut keksii. Hain sitten, mä en ollut silloin vielä, mun tein niin graduusin samalla, niin hain sitten, haettiin Nordea Investment Managementia, eli tänne Nordean niin instituution varainhoitoyksikköön. Haettiin sinne back officeille niin jotain tekemään, käytännössä kirjoittaa sopimuksia, ja niin tämmöiseksi aika assari. Se oli sellaisen niin sales support specialist se niin rooli, mihin silloin haettiin. Ja. No aina niin hienoja noi termit. Joo, niin no käytännössä tarkoitti sitä, että mä niin kuin kirjoitin tarjouksia ja tein jotain preseen niin näille isommille. Ja tämmöistä ihan niin kuin avustavaa hommaa. Ja sain sitten sen paikan ja tosiaan tein, niin kuin, teinköhän mä sitä puoli vuotta vai vuoden silleen, että mä tein niin graduusiin samalla, että mä en edes tehnyt, teinkö mä sitten 4 päivää viikossa tai jotain muuta. Sitten kuitenkin tosiaan valmistuttua, niin jäin sinne kanssa ja sitten siellä niin kuin, sitten ehkä niin kuin tunnistettiin semmoinen, niin kuin, musta aina tuntuu siltä, että musta se, että sen sijaan, että haaveilee niin kuin siitä, mikä on se, sit se jossain vuosien päässä oleva positio, niin se, että tekee sen asian, mitä kulloinkin on tekemässä niin hyvin kuin vaan suinkin osaa ja pystyy. Niin, mutta se saattoi sitten olla sellainen, mikä ominaisuus, mikä sitten ehkä siellä tunnistettiin, ja sitten siellä aika nopeastikin pääsi etenemään uralla. Kyllä varmaan oli silleen, että oli siinä, jos mietitään sitä, että sen niin kuin duunipaikan hakeminen ja duunin vaihdokseen ja muutenkin ehkä siihen niin kuin elämän vaiheeseen, niin kyllä se raha oli silleen aika tärkeä, että se tuntui, että nyt pitää päästä, että jos tätä rahoitusalaa haluaa tehdä, niin nyt pitää päästä silleen kunnolla sisään, ja kyllä se sitä silloin, varsinkin silloin, määritteli myös sitä oman
tavallaan työpanoksensa arvoa sille, että miten paljon siitä maksetaan myös. Kyllä se oli niin kuin tärkeä, vaikkakin se tuntui silloin myös siltä, että ehkä intohimo on siihen duuniin niin kuin vähän vahva sana, mutta kyllä se paljon niin kuin kauheasti kiinnosti. Mä olin mun mielestä kiehtova se rahoitusmaailma kyllä silloin. Jes, hei, kerro ihmeessä uravaihoksesta menestyneeksi artistiksi. Sä hyppäsit aika tavallaan tietämättä, että miten ura lähtee kehittyä uudestaan sitten. Olit Nordean sijoitusjohtaja ja sieltä riskillä sitten suoraan musiikkiin. Niin lähit sä ihan tälleen, että otit täyden riskin tietämättä siitä, että tuut menestyä, vai oliko minkäänlaista niin kuin mahdollisuutta nähdä, että sä ehkä tuut menestyä? Vai oliko se ihan täysi riski silloin? No tietystihän se oli niin kuin iso riski, mutta että kyllä mulla oli se, jos palataan vielä niin kuin vähän siihen aikaan sinne, niin kuin just sinne, mitä se on mahtunut olla, niin kuin 2000-luvun loppuvuosia, kun niin kuin vähän niin kuin semmoinen musakuvit oli jäänyt pikkasen taka-alalle ja tuntui siltä, että nyt niin kuin tämän rahoitusalalle sitten ihan normaaleihin duuneihin, niin eihän silloin oikein, eihän se maailma näyttäytynyt niin kuin Suomi-räppärin silmin siltä, että se olisi mikään varsinainen niin kuin vaihtoehto edes niin kuin uraksi. Mm. Että silloin niin kuin Fiintelligens oli menestynyt jonkun verran ja sitten Elasti niin kuin soolojuttuin ja niin kuin Cheekilläkin alko mennä niin kuin siinä kohtaa niin kuin ihan kivasti. Ja kyllä mä muistan sitä silloin, että ei mulle niin kuin silloin just näihin niin kuin trilogia-aikoihin, niin ei mulla koskaan käynyt mielessäkään, että toi olisi mikään semmoinen ammatti, mitä voisi vaikka silleen tälleen niin kuin mun ikäisen 40-vuotiaan reilu, niin tehdä ammatikseen. Et silloin se tuntui ihan selvältä, että tätä tehdään niin kuin joku vaihe ja sit mennään niin kuin duuneihin sun muuta. Ja oikeastaan sitten kaikki koko se, niin kuin, se 5,5 vuoden pätkä, mitä mä ehdin siellä niin Nordeassa olla, niin siinä aikana just sit tapahtui esimerkiksi tämä niin Cheekin niin läpilyönti ihan niin kuin valtakunnan tyyli ykkösartistiksi ja muutenkin niin genre tietyllä tavalla sai uuden niin nosteen. Et mulla oli siinä lähipiirissä just vaikka Elastisen ja Cheekin kautta niin kuin esimerkkejä siitä, että sit pystyy tekemään ihan oikean uran, että se on ihan oikea ammatti, että se ei ole vaan niin kuin sellaista, että vähän niin kuin tehdään musaa. Sitten siinä niin kuin niinä vuosina, mitä mä siellä Nordeassa olin, niin mähän kuitenkin sit tein fiittejä vaikka just Uniikille, toi Paeton poikia, mist niin kuin tuli iso hitti, ja Fiintelligensille ja Cheekillekin, niin kuin, että näki, että kyllä periaatteessa tässä ihan hyvät niin kuin mahikset on, että niistä tuntuu, että kaikista tämä melkein, että mikä tahansa biisi, mitä tekee, niin se niin kuin onnistuu aika hyvin. Ja sittenhän mulla on jossain vaiheessa siinä niin kuin vähän sellainen ajatuskin, että mä teen tätä niin kuin musa-soolouraa sitten sen tavallaan duuniuran ohessa, ja tyyliin saanko mä yhden biisin julkaistua sitten sen koko niin kuin Nordea-pätkän aikana, että aika nopein siinä kohtaa sitten se niin kuin rupesi mullekin selviämään, että ei tässä niin kuin ihan kaikkeahan tässä ei voi niin kuin yhtä aikaa tehdä. Että jos tekee suht pitkää päivää pankkimaailmassa, niin ainakaan mulla se ei toimi sitten silleen, että sitten illalla kun tulee duunista himaan, niin sitten olisi jotenkin freesinä kirjoittamassa biisejä tai muuta. Joo. Siinä ehkä silleen just nuoren miehen tämmöinen niin kuin Jeesus-kompleksi sai ensimmäisen herätyksen, että ihan kaikkea ei pysty tekemään ja pitää ruveta vähän niin kuin priorisoimaan. Ja se oli tietysti vähän turhauttavaakin silleen, sit sen jälkeen kun oli tehnyt sen päätöksen, että yrittää sitä niin kuin soolomateriaalia kirjoittaa siinä samalla ja niin kuin huomaa, että siitä ei tule mitään. Että yksinkertaisesti ei vaan riitä, niin kuin vaikka periaatteessa kalenterista saattaisi riittää tunnit, mutta sitten ei riitä se niin kuin oma kapasiteetti siihen. Että sitten jos on niin kuin tosi hyvä, niin tämmöisen luovan duunin tekeminen on aika niin kuin hankalaa. Et siinä oikeastaan se ensimmäinen asia oli se, että se kävi mulle niin kuin selväksi, että molempia ei voi saada, että molempia ei riitä resurssit, että ei pysty tekemään sekä tätä pankkiuraa että tätä musauraa. No, sitten oli saanut ihan hyvä niin kuin indikaatio sitten näiden fiittien ja muiden kautta sitä, ja sitten kun oli nämä esimerkit tästä lähipiiristä, jotka oli kuitenkin hyvin menestynyt ja ihan taloudellisestikin menestynyt niin kuin tämän meidän genren artisteina, niin näki, että se on ylipäätänsä mahdollista, että näin voi tehdä. Ja sitten samaan aikaan se myös tajusi, että kyllä se on niinku tehtävä sit viimeistään silloin, kun mä sen tein, että ei voi niinku odottaa loputtomiin sitä, vaan se tuntui siltä, että jos en mä sitä silloin teen, niin sitten se kyllä jää kokonaan tekemättä se tavallaan sen musa-unelman tavoittelu. That being said, niin eihän mä silleen sitten, kun mä jäin sieltä veke, niin eihän mun tulot oli nolla, eihän mulla ollut mitään niinku sitten niinku musatuloja vielä silloin, kun ei ollut niinku matsku ulkon silleen, että pystyisi keikkailemaan tai muuta. Että kyllähän se tietysti valtava iso riski oli niin kuin tulomielessä siitä, että jätti ihan hyvän niin kuin palkan ja varman duunipaikan taaksensa ja siinä mielessä hyppäsi niin kuin tyhjän päälle. Jos ei se musaura olisi niin kuin lähtenyt, niin todennäköisesti ei sitä olisi voinut ihan valtavan pitkään jäädä niin kuin odottelemaan, että tuleeko tästä mitään. Sitten olisi pitänyt häntä koipien välissä palata takaisin sinne koputtelemaan pankkien ovia, että
joskus sinne alalle pääsisi takaisin. Kyllä. Kyllä, mutta on kyllä tärkeä toi asioiden priorisointi, että vaikea kuvitella, että se menisi nyt vaikka Vaasa-festivaaleille ja painaisit siellä pitkän viikonlopun ja sitten maanantai-aamuna menisit takaisin tuota officelle vähän painaa duunia, että ei siitä oikein tulisi mitään. Et vaikka oli varmaan tosi vaikea päätös, mutta niin kun uskon, että ei ollut vaihtoehto yrittää tasapainotella tämmöistä kahta uraa yhtä aikaa, etenkin kun ne on niin erilaisia. Niin, joo, kyllä se näin on. Ja vielä sille joo, se on vaikea, että se kiertäminen, mutta vielä vaikeampi, kun tässä on periaatteessa kaksi puolta sua, niin kuin musa, jos sitä miettii duunina, on se niin kuin biisien tekeminen ja sitten se niiden biisien esittäminen, niin kuin keikkailu ja kiertäminen. Tuntuu, että sen niin kuin kiertämisen olisi niin kuin ehkä silleen teknisesti ajateltu pystynyt jotenkin niin kuin yhdistämään vielä siihen uraan. Mutta sitten jos haluaisi olla myös niin kuin luova tekstikirjoittaja, biisitekijä, niin siihen ei yksinkertaisesti silleen. Niin. Kyllä se luovuus vaatii vaan aikaa sitten. No samat on se, vaikka se on vähän niin kuin kliseis, mutta mulle se ainakin toimii täsmälleen noin, että se luovuus niin kuin syntyy siitä sellaisesta vähän joutilaisuudesta tai semmoista. Että pitää olla aika niin kuin ajatella niitä asioita, minkä niin kuin tiimoilta sitä. Mikä sitten mahdollisti sen uravaihdoksen, että kuitenkin tuossa oli aika paljon, niin kun, että ei ollut näkyvyyttä just siihen, että lähtee näin hyvin menestyä, niin sulla varmaan oli kuitenkin, me nyt ollaan sijoituskästissä ja tietää, että Nordean sijoitusjohtaja on varmasti myös sijoittanut silloin nuorempana, niin oliko kenties tällaisia sijoituksia, mitkä sitten mahdollisti sen, että sai niin kun keskittyä musiikkiin? Ja ehdottomasti, eihän siinä niin kuin ei olisi ollut mitään mahdollisuutta sille, ei tavallaan jättäytyä tulomielisesti tyhjän päälle, ellei olisi niin kuin määritietoisesti säästänyt ja sijoittanut jo oikeastaan koko elämänsä. Että toi on niin kuin just hyvä esimerkki siitä, että minkä takia jos puhutaan siitä, että kannattaako vaikka säästää ja sijoittaa, niin tämä on niin kuin mun mielestä äärimmäisen hyvä esimerkki siitä, että sit jos sulla on semmoista taloudellista puskuria, niin silloin jos sulla tulee jotain mahdollisuuksia tai jotain semmoisia mielihaluja, mitä sä haluat niin kuin tehdä, niin silloin sä oot paljon vapaampi tekemään niitä, kun sä et ole niin kuin täysin sidoksissa siihen sun joka kuukausi tulevaan palkkasekkiin, vaan sulla on sitä taloudellista puskuria, jolloin voit ottaa ihan toisella tavalla riskejä kuin semmoinen, jolla sitä ei ole. Tämä on tosi tärkeä neuvo kaikille nuorille kuuntelijoille, totta kai vanhemmillekin, eli tänään on paras aika aloittaa sijoittaminen. Joo, ja ei huomenna. Oikein on silleen tietynlainen taikasana siinä toi niinku nuoruus, eli ikä silleen, että jos sen sijoittumisen aloittaa tarpeeksi nuorena, niin summien ei tarvitse olla edes ihan hirveän isoja, että sit olisi mahdollista rakentaa ihan järkevän kokoisia omaisuusmassoja niinku tulevina vuosina. Se, että jos sä pystyt ottaa huomattavan paljon enemmän riskiä silloin, kun sä olet nuori, jos sä mietit jotain 60 herraa tuolla vaikka 70, niin että sä pystyt silloin samanlaista riskiä kantamaan, mitä sä pystyt nuorena, koska se sun oma ansaintakyky on todennäköisesti aika paljon heikompi silloin ja niin kuin tulevien vuosien ansaintakyky silloin, jos sä mietit itseäsi vaikka parikymppisenä versus 70, ja sitten toinen, että sä pystyt kantamaan sitä riskiä, koska 70, todennäköisesti, tai jos sä oot käyttänyt rahat itse, niin sä tarvit ne niin kuin lähitulevaisuudessa, kun taas sitten nuorena pystyy sijoittamaan niin kuin pidemmällä aikaperspektiivillä ja sitä kautta kantamaan niin kuin isompia riskejä. Kyllä. Eli kaikille kuuntelijoille, niin jos nyt haluatte tehdä uravaihdoksesta tai pankkiirihommista somevaikuttajaksi tai muusikoksi tai mitään, niin ei kannata vaan olla silleen, että spektit teki tässä totta, että mä vaan hyppään pimeeseen, vaan pitää olla vähän silleen runwayta, että siinä on niin kuin jotain logiikkaa siinä siirtymässä. Mikä oli sitten eka biisi tai hetki, kun sä tajusit, että nyt mä alan menestymään artistina tavallaan, tästä se lähtee? No varmaan se tuli aika nopeasti kyllä sitten silleen, että jos miettii sitä sitten, kun mä olin jäänyt pois, niin Tee mitä haluun oli eka biisi, ja se soi niin kuin Yle X:llä aika paljon. Se tuntui ihan kivalta tietysti, että sen kautta niin kuin noteerattiin, mutta ei se silloin vielä tuntunut siltä, että tämä olisi mikään niin kuin valtava hitti, mutta sit juomalaulubiisi, mikä tuli sitten, olisiko se tullut loppu kesästä, niin se oli niin kuin iso. Juomalaulun bängeri. Että jos meni johonkin vaikka Hangon regattaa tai jonnekin, mihin tahansa meni, niin jengi niin kuin luukutti sitä silleen, niin siitä tuli semmoinen fiilis, että kyllä tässä varmaan jotain on, mistä niin kuin jengi dikkaa. Ja ehkä sitten lopullisesti toi Macho Fantastico-biisi, mikä tuliko se 2014, joka meni sitten singlelistan ykköseksi, niin se tietysti tuntui siltä, että sai sen niin kuin lista ykkösen aika nopeasti, niin se tuntui siltä, että ja se vielä on ehkä tärkeää, että se ei ollut niin kuin eka biisi, vaan sitten kohti tavallaan semmoinen niin kuin polku mennä, niin tuntui siinä kohdassa silleen. Musta tuntui, että mulla oli itsellä aika niin kuin kova halu saada just se toka albumiinkin, silloin vielä se niin kuin albumi kokonaisuus oli ehkä tietyllä tavalla relevantimpi kuin nykyään, niin tuntui siltä, että halusi
mahdollisimman nopeasti etabloitua artistina sille, että sai sen toisen levy ulos. Et kun sai sen tokan levy ulos ja siitä niin kuin tavallaan liidi sinkku meni lista ykköseksi, niin kyllä se silloin tuntui siltä, että kyllä tämä varmaan niin kuin on muutakin kuin tämmöinen muutaman vuoden pyrähdys, minkä tässä hommassa pystyy tekemään. Joo. Joo, se oli varmaan aika makea fiilis, kun kuulee ekaa kertaa radiossa tai jossain baarissa niin kuin oman biisinsä. Jotain niin kuin trilogia juttui tietysti meilläkin silloin ihan aikanaan jotain, oli vähän just nimenomaan tuo Yle XL soinut sun muualla, mutta musta tuntui, että se, mikä oli kaikkein makeinta, oli se, että just kun meni jonnekin niin kuin paikkoihin, missä oli ihmisiä, mitkä niin kuin itse valitsee, mitä musaa ne kuuntelee, ja sitten semmoisissa tilaisuuksissa kuuli se, että ne niin kuin luukuttaa jotain omia biisejä, niin se tuntui tosi hienoa kyllä. Että radiotaisia enemmän tai vähän oikeasti loppujen lopuksi on niin kuin muutamia ihmisten päätös, että mitä sinne pannaan ja miten paljon sitä soitetaan. Totta kai siihen vaikuttaa hirveästi se, että mistä niin kuin jengi dikkaa, mutta kumminkin niin tietyllä tavalla se sellainen semmoinen niin kuin spontaani ihmisten itse valitsemassa, niin kuin, tai niissä hetkissä niiden omien biisien kuuleminen, missä ihmiset valitsee itse sitä musaa, mitä ne haluaa kuunnella, niin se tuntuu ehkä vielä jostain syystä vielä voimakkaammalta kuin se niin kuin radio. Onko muuten, mä en muista, oliko se Diktaattorimies just se albumi, missä oli nämä Macho Fantastico ja... Ei, se Diktaattorimies on se mun eka albumi, ja sitten Macho Fantastico on toiselta albumilta. Niin, onko näissä sun albumeissa, kun näillä on kuitenkin selkeä nimi ja tällainen teema, niin onko ollut joku selkeä visio, että sä lähdet kaikissa biiseissä jotain yhteneväistä teemaa tekemään aina kerrallaan, sitten kun yksi albumi tulee ulos? Ehkä enemmän silloin just noissa... Niin kuin alkuvuosien albumeissa, milloin se itse albumin kokonaisuus oli niin kuin tietyllä tavalla tuotteen relevantimpi kuin mitä se on nykyään. Nykyäänhän tämä periaatteessa musa-bisnes niin kuin on enemmän biisi-bisnestä kuin mitä se on niin kuin albumi-bisnestä, mikä on tietysti ihan selvää, jos miettii, miten musaa kuunnellaan, että vaikka silloin 2013-2014 niin kuin niinä vuosina, niin vaikkei CD-levyt välttämättä ollut mikään niin kuin ajankohtainen media silloinkaan, mutta se kuitenkin oli lähempänä silloin se aika siitä, että milloin se niin kuin CD-levy myyminen oli se, niin kuin sen bisneksen niin kuin se keskeisin logiikka, niin se oli aika pitkä sitten häntä siinä. Siinä ei oikeastaan vasta niin kuin streaming-palveluiden yleistymisen myötä, niin se on muotoutunut tähän niin kuin nykyiseen kuvioon, missä tehdään enemmän niin kuin yksittäisiä biisejä kuin albumin kokonaisuuksia. Ja kyllä se varmaan, jos miettii omaakin tuotantoa, niin sielläkin niin kuin näkyy selvästi, että ne ensimmäiset albumit on enemmän niin kuin kokonaisuuksia, ja sitten nykyään niin kuin vähemmän. Siinä on puolensa ja puolessa. Se on tavallaan tosi makea tehdä sellaista niin kuin kokonaisuutta, mutta kyllä se myös on ihan kiva, että voi tehdä periaatteessa monenlaisia biisejä ilman, että täytyy niin kuin miettiä sitä, että miten se istuu johonkin kokonaisuuteen. Kyllä. Miten toi striimauspuoli on vaikuttanut artistitoimintaan niin kuin bisneksenä? Se on kuitenkin disruptoinut tämän alan ihan täysin, ja niin kuin sanoit, niin esimerkiksi enää se ei ole se, että sä teet albumin ja myyt CD-tä, vaan niin kuin porukat luukuttaa sitä sun yhtä hittiä jostain niin kuin Spotifysta ehkä enemmän, niin kuin, eikö se kuitenkin tullut tämmöisenä vähän niin kuin, että sä oot nähnyt molemmat ajat, niin ootko sä huomannut niin kuin selkeätä muutosta siinä? Joo, ilman muut. Ja silleen musta sit saa vähän niin kuin huonoa mainetta noin streaming-palvelut, just Spotify ja muut, koska nehän on niin kuin faktisesti pelastanut musiikkibisneksen, niin kuin jos puhutaan musiikin julkaisubisnesestä, koska silleen se CD-aika oli niin kuin väistämättä ohi, ja ei ollut mitään laillista tapaa, miten ihmiset, siis käytännössä silloinhan, miten ihmiset kuunteli musaa, oli se, että ne niin kuin kuunteli MP3, mitä ne oli joko ottanut jostain netistä tai kopioinut jostain muualta, ja silloinhan sulle ei tule niin kuin mitään tuloja sinne niin kuin levyyhtiö, jonka bisnes se musan julkaiseminen on, niin nyt löytyy edes joku tapa tarjota kuluttajille se niin kuin paketti semmoisessa muodossa, että ne on valmiit maksamaan siitä edes jotain, ei niin paljon, mitä se oli silloin CD-aikana, mutta kumminkin jotain, ja nytkin, jos miettii sitä, että jos musaa niin kuin, jos julkaisit semmoista musaa, mitä jengi kuuntelee Spotifysta, niin kyllä se kuitenkin ihan hyvin generoituu sitä fyrkkaa, että jos puhutaan siitä, että jos nyt luokkaa miljoona striimiä on vaikka 5 000 niin kuin rahaa suunnilleen sisään. Niin eihän se silloin, jos sun musaa kuunnellaan niin kuin 10 000 kertoa, niin silloinhan se on tosi vähän. Mutta sitten, jos miettii, vaikka muunkin katalogi on varmaan lähemmäs 200 miljoonaa striimausta sieltä, niin on se kuitenkin luokkaa miljoona, mitä sieltä on tullut silleen rahaa sisään, mikä tietysti sit niin kuin osaltaan mahdollistaa sen, että siihen niin kuin tuotantoon ja kaikkeen voi vähän panostaa. Kyllä. Toi on aika mielenkiintoinen näkökulma, koska aika usein porukat puhuu näistä striimausalustoista niin kuin artistien sortajina. Mä en ole ikinä kuullut, että joku sanoo, että
se niin kuin pelasti mun bisneksen. Niin, niin, ja siis kyllähän se, siis sehän pelasti nimenomaan levyyhtiöiden bisneksen, että et voithan saa artistin olla silleen hölmö ja haikailla semmoisen perään, mitä ei enää ole olemassa, mitä ei koskaan enää tulekaan. Totta kai mäkin, jos mä saisin valita, niin edelleen niin kuin mä myisin mieluummin platinaa CD-levyllä kuin niin kuin streameillä, mutta kun se ei ole mikään niin kuin realistinen vaihtoehto. Niin silloin mustakin mä oon samaa mieltä, että se on musta niin kuin hätkähdyttävää, miten niin kuin tavallaan puusilmäsi iso osa niin kuin etenkin, musta tuntuu, että ne on etenkin sellaisia niin kuin artisteja, minkä musa ehkä ei kuunnella niin hirveän paljon, niin kyllähän se silloin varmaan harmittaa, mutta ei siinä ketään varsinaisesti myöskään sorreta mun mielestä, vaan mun mielestä siinä nimenomaan mahdollistetaan se, että sitä pystyy tekemään ammattimaisesti. Ja vastaavasti myös sit ne samat asiat, mitkä on ajanut sen niin kuin julkaisukentän sinne niin kuin tuommoiseen streamiin tai niin kuin periaatteessa noinkin niin kuin digitaaliseen muotoon on niitä, mitkä on vastaavasti taas sit halventanut sitä tuotantoa. No, sä voit nykyään tehdä himas ihan laadukasta musaa niin kuin tyyliin ilman juuri mitään investointeja. Niin se taas mahdollistaa sen, että meillä on niin kuin valtava määrä semmoisia artisteja, jotka voi ilman käytännössä mitään kuluja. Ja myöskin se, että sä saat sen sun materiaalin niin kuin ihmisten kuuluville ilman mitään levytyssopimusta, ilman mitään. Sä voit tehdä sen musaa ilmaisiksi ja sit sä voit lähestulkoon ilmaisiksi saattaa sen kuulijoiden niin kuin korviin, niin en mä tätä niin kuin artistikannalta kauhean huononakaan tilanteen pidä. Antakaa mulle yksi esimerkki siitä, missä niin kuin ihmiset haaveilee jonkun semmoisen ajan perään niin kuin jollain muulla alalla, mitä ei enää niin kuin ole. Mm. Et en mä usko, okei, onhan siinä niin kuin puolensa, mutta kaikki alat muuttuu, kaikki elämäalueet muuttuu, ja tässäkin muutoksessa on paljon hyviä puolia, mutta sitten siinä on myös jotain huonoja puolia. Totta kai. On niin kuin vääjäämätöntä, ja just toi, että sen näiden nämä streaming-palvelut pitää enemmän nähdä niin kuin pelastajana eikä tuhojana, koska ne on mahdollistettu tämän artistiuden jatkumista itsessään, mutta niin kuin julkaisubisneksen, kyllä, levy-yhtiöiden core-bisneksen edellytykset perustuu nykyään hyvin pitkälti siihen, että ne saa niin kuin streaming-tuloja. Kyllä. Niin. Entä muuten NFT:t? Niin kuin, nyt on pakko kysyä, koska eikö joku, mä en muista, mutta joku suuri yhtyä nyt, että tuottaa niin kuin NFT-albumeja, joku 10 000 kappaletta tai jotakin. Sä varmaan muistat, että kuka. Mäkin luin sen varmaan. Onko niin kuin tästä mielipidettä? Mä luin sen niin kuin saman jutun, mutta mä en kyllä silleen sen perusteella tunnista siinä niin kuin oikein mitään mielenkiintoista silleen, että sä maksaisit sä enemmän, jos sä saisit, tiedätkö, jotenkin jollain koodilla eritellyn version kuunneltavaksi biisistä versus niin kuin versus biisi, jota ei ole mitenkään identifioitu, että se on just sun, niin en mä näe. Mutta eikö se ole vähän niin kuin vinyylien keräily tai joku, että sulla on niin kuin, sä voit identifioida, että tämä on just se mun, tämä on korvamerkattu, niin. Kyllä siinä on niin kuin tietty logiikka, vaikka mä en ehkä itse lähtisi ostamaan. Siinä on niin kuin tietysti semmoiselle keräilijöille tai jollekin tietylle niin kuin nischille siinä voi olla niin kuin joku idea. Mä voin tietysti olla ihan väärässäkin, mutta mun on niin kuin vaikea nähdä niin kuin tämä artikkeli, minkä mä luin, niin siinä joku oli siitä erottu, että aika piti sitä niin kuin jonkunlaisena niin kuin musa-bisneksen pelastajana koko tätä NFT-kovioa, mutta sekin on mulle vähän epäselvä, että mitä se loppuviimeksi on muut kuin se, että se on koodattu siihen niin kuin jotenkin siihen niin kuin audiotiedostoon silleen, että tämä on nimenomaan niin, kyllä, luovutettu kopiota niin tätä niin kuin. Niin tämä on mielenkiintoinen aihe. Olisi pitänyt laittaa niinku kysymyksiä rakenteeseen, mutta ei jostain siis tullut mieleen. Mutta kun siinähän on tämmöinenkin aspekti, että sitten voidaan tämmöistä niinku logiikkaa saada siihen, että sitten vaikka niitä jaetaan niitä kappaleita, niin sitten artistit, niinku, se mahdollistaa artisteille tehdä sitten vaikka rahaa niinku uusilla tavoilla, ja sitten kun niitä kappaleita jaetaan, ne viedään eteenpäin, että vaikka niinku, ehkä sitten paremmin kuin mitä sitten joku Spotify, mikä on kuitenkin se on se yhtiö, että olette vähän niin kuin sitten sen varassa. Niin kyllä siinä saattaa olla jotain, että mä en ole niin hyvin perehtynyt, mutta mä oon ymmärtänyt, että siinä on myös potentiaalia, mitä ehkä vielä ei käytetä. No kyllä varmaan on, mutta mä luulen, että ne on niin kuin kuitenkin, vaikka muutokset tapahtuu aika nopeasti monesti, niin mä luulen, että toi ennen kuin tuosta muodostuu mitään sellaista, mikä niin kuin ratkaisevalla tavalla muuttaa musaa bisneksenä, niin kyllä siihen varmaan ainakin aikaa menee, ja todennäköisesti ne tavat on jotain, mitä me ei nyt ehkä tulla edes ajatelleeksi, mutta en jäisi niin kuin pidättämään hengitystäni sen suhteen, että NFT:t tuo mulle mitään merkittävää lisäystä tilipussiin. Niin, sinunhan pitää alkaa myymään jotain sun eri keikka-outfit.
kryptoja, NFT:nä, että niitähän siellä vissiin kanssa ostellaan. Niin, mutta sitten silleen just, että mikä siitä sitten tekee, niin miksi te mieluummin ostaisi vaikka sitten jotain niin kuin semmoista sälää jostain video, ihan konkreettisia esineitä. Kyllä mä ainakin maksan enemmän jotain niin kuin, jostain lätsästä vaikka kuvasta sitä lätsää. Silleen. Niin, mä en ole itse NFT:den niin intohimoinen kuluttaja, mutta sitten tavallaan, että jos joku haluaa spekti-outfitin, niin eikö se olisi aika hyvä tällainen bisnesmahdollisuus? Niin sen voi laittaa niin johonkin Fortniteen tai Metaverseen tai jonnekin sitten se asu. No jos te saatte se mulle tuotteistettua, niin voidaan puhua, millaisella komissiolla se teidän kautta liikkuu. Ai vitsi, mutta loistavaa. Kuulostaa hyvältä. Niin mä ehkä sitten, kyllähän mä tietysti on varmaan niin sen verran eri sukupolven niin kasvattiin, että musta tuntui, en mä kokisi mitään omistajien riemua siitä, jos mulla olisi NFT jostain outfitista, musta se voisi olla ihan makea, että jos mulla olisi se outfitti jossain, tiedätkö, jonkun man cavein seinällä, niin kuin sille. Mm. On mulki just tota, yhdessä semmoisen, meillä on tuolta semmoinen niin kuin peilit, missä on bilis, niin kuin bilishuoneessa sun muut tuolla tahkoon, niin kyllä mäkin on sit, mikä on vähän vastaava, niin mulla on tiedätkö, siellä joku pukin foodispaita ja tommoista niin kuin memorabiliaa, mikä kyllä mä niin kuin sen ymmärrän, että sitten memorabiliaa kerää, mutta että just, että ehkä musta tuntuu, että mun sukupalvelussa sit pitää olla ihan sitä konkreettista, että en mä saa mitään kiksejä siitä, jos mä omistan joku kuva jostain tai paidasta vaikka. Kyllä mä koollaan sen nyt, että sä tulet joskus tekemään jonkun NFT ja sit sä oot silleen, että ei olisi pitänyt epäillä näin paljon silloin sijoituskastissa. Toivotaan. Mä oon kyllä ihan avoin silleen, mutta mä en vielä ihan itse saa järkeiltyä sitä, että miten se menisi. Joo, kyllä. Hei, mennään vähän takaisin tuohon biisihommaan vielä, niin tulee laulettua paljon dokaamisesta. Sulla, musta tuntuu, että kaikki räppärit, niin onko tällainen stereotypia sitten niinku pankkiirien kovasta menosta totta siellä pankkimaailmassa? Kyllä se varmaan oli ainakin silloin niin kun niin itse tuli alalle. Musta tuntuu, että se on rauhoittunut aika paljon. Tuntuu, että jopa niiden vuosien aikana jo se rauhoittuu aika paljon. Varmaan se niin kuin, tavallaan huippukausi on ollut sitten jotain sitä juppiaikaa, tämä Wolf of Wall Street-juttu ja semmoisia. Kyllä se tuntuu, että silloin vielä varsinkin, kun itse sinne meni, niin kyllä siinä oli jotain jäänteitä vielä niistä äänestä hyvistä vuosista, mutta kyllä se jo siinä aikana niin rauhoittui aika paljon. Mutta varmaan edelleen, jos se on ehkä varmaan osittain sitä, että just varsinkin jos sit miettii jotain Lontoa ja tommosia, niin kuin, minne osa omista frendeistä silloin lähti, että päivät on niin aika pitkiä ja sitten sitä niin omaa aikaa on aika vähän ja sitten se kaikki kertynyt stressi poistetaan siinä lyhyessä ajassa, niin sitten se saattaa ehkä olla aika riehakasta. Että varmaan siinä tämmöisiä niin juonteita. Niin löytyykö pankkiiripiireissä paljon himmeitä bosseja? No varmaan kaikista piireistä löytyy. Musta tuntuu silleen se, mikä on se oma kokemus, on se, että mikä siinä on niin hauskaa silleen, että just niin rahoitusalalla, niin siellä on aika fiksuja ihmisiä töissä. Sen takia se on niin mielekäs työympäristö, kun siellä on niin järkeviä ihmisiä, jotka osaa ajatella niin asioita monelta kantilta, ja niin kuin kenen kanssa on mielenkiintoista. Just ehkä silleen sitä kaipaa eniten niin siitä työelämästä, on sitä keskustelua niiden niin kuin työkavereiden kanssa, kollegojen kanssa, koska silloin se omakin niin ymmärrys maailmasta on niin laajempi, jossa pystyt koko ajan pallottelemaan fiksuja ihmisten kanssa, niin että sun niin omia keloja. Niin sitä tietysti on vähän sieltä kaipaa. No joo. Mikä toi, mistä tulee himmeä bossi? Sitä on joku inside-läppä ollut. Se on alun perin inside-läppä, mutta se kuvaa aika hyvin sellaista, niin kuin varmaan jokaisen kaveripiirissä on vähän sellaisia niin kuin, jotka mielestään on vähän kovempiakin bosseja, mitä ehkä sitten oikeasti onkaan, ja haluaa niin hirveästi näyttää, ja ei välttämättä ole ihan niin katetta sille kaikille. Niin, okay. Sellaisen ihmistyypin niin kuvaukseksi on varmastikin aikanaan syntynyt just toi sanafari, mikä musta jotenkin kuvaa hyvin sitä sellaista jäbää. Yes. Hei, siirrytään pikkusen tähän sun niin kuin sijoitusuraan nimenomaan ja talousosaamiseen nytten, niin onks ihan, jos mennään uravinkkeihin, meidän kuuntelijoissa on paljon sellaisia, ketkä vielä hakee uraa, on myös opiskelijoita kuuntelemassa, niin miten heistä voisi tulla Nordean sijoitusjohtajia? Onko sulla tähän urapolkuun jotain vinkkejä antaa? No joo, on tietysti varmaan ensimmäinen on se, että tietysti sitten, että jos oikeasti niin kuin haluaa jonkun noinkin tavallaan spesifin alan huippupesteihin, niin sitten pitää hankkia koulutus, mikä ylipäätänsä niin kuin mahdollistaa, että sulla on niin kuin mahdollisuus päästä sinne, että sut otetaan niin kuin uskottavasti vastaan siihen. Ehkä sitäkin tärkeämpää on se, että nimenomaan sitten, että vaikka jos mietin mun niin kuin omaa polkua, se, että sitten, että just, että sitten
kun vääjäämättä ketään ei palkata niin kuin suoraan koulun penkiltä sinne niin kuin huippupositioihin, niin se, että ne positiot, mihin pääsee, niin ne pitää ottaa semmoisia näytön paikkoina, että sitten tekee ne kaikki, vaikka ne tuntuisi vähäpätöisiltä jotkut annetut työtehtävät, niin ne tekee oikeasti niin hyvin ja niin kuin tarkasti kuin vaan ikinä osaa. Niin mä luulen, että esimerkiksi tässä varmaan on monta muutakin tapaa niin kuin edetä nopeasti uralla, mutta että se mun niin kuin etenemisen varmaan keskeisin syy oli se, että siellä esimiehet havaitsi sen, että kun mulle antaa jotain työtehtäviä, niin mä suhtaudun niihin vakavasti ja mä teen ne niin hyvin, kun mä vaan suinkin osaan. Enkä vaan haaveile siitä mahdollisesti, tiedätkö, vaikka 5 vuoden päässä olevassa ylennyksessä tai siitä tai tästä tai tuolla. Että se on tosi tärkeää. Sitten se on tosi tärkeää olla utelias, kysyä paljon kysymyksiä ja sitten yrittää ymmärtää ne vastaukset, eikä vaan kysellä niin kuin kyselemisen vuoksi. Mutta se semmoinen tavallaan kokonaisuuksien ymmärtäminen on ainakin mun mielestä tosi tärkeää. Se on yksi asia ymmärtää, että mitä, mutta sitten ymmärtää, minkä takia, niin se usein on niin kuin aika hyvä kysymys. Ja tuntuu, että se oli varmasti yksi sellainen, että ehkä se koulutuskin vielä silleen, että se lisäksi se on vähän niin kuin uskottavuutta, niin se antaa niin kuin mahdollisuudet ymmärtää ainakin nopeammin niitä asioita. Ihan varmaan sä pääsit ihan samaan lopputulokseen ilman sitä minkäänlaista niin kuin ammattiin valmistavaa koulutusta, mutta sulla todennäköisesti kestää aika paljon pidempään, jos sä jonkun niin kuin työkokemuksen kautta tai itseksesi opiskelemalla haluat oppia ne samat asiat. En mä niin kuin sitä ehdottoman välttämättömän pidän, mutta ainakin se helpottaa sitä pääsyä. Mutta ehkä just konkreettinen vinkin just nimenomaan se, että keskittyy siihen kulloinkin edessä olevaan työtehtävään, eikä haaveile jostain, mitä ehkä voisi olla joskus X vuoden päästä. Tai. Joo, tuo oli tosi hyvä vinkki. Kiva, että tulee oikeasti jotain konkreettista, mihin niin kuin kuuntelijat voi tarttua. Sä oot tehnyt, niin kuin tässä on tullut ilmi, niin aikamoisen 180 asteen niin kuin käännöksen sun uralla, ja mä veikkaan, että sulla on niin kuin urakokemusta monen elinajan edestä karttunut sen takia, niin onko sillä jotain vinkkejä, mitä sä antaisit nytten viisaampana niin 20-vuotiaalle itsellesi? No varmaan aika paljonkin vinkkejä, mutta jos miettii niin kuin uravinkkejä, niin aika vaikea sanoa. Mä oon kyllä tavallaan aika tyytyväinen, että tämä elämä on mennyt just niin kuin tämä on mennyt, koska se, että voi olla, että olisi saavuttanut niin kuin artistina suurempaa suosiota silloin, jos olisi vaan niin kuin tehnyt sitä koko niin kuin elämänsä, mutta kyllä siinä aika merkittävä elämänkatsomus on niin kuin tavallaan elämänkokemus, ja se on muovannut niin kuin elämänkatsomusta aika paljon, että on käynyt niin kuin kouluun ja on tehnyt oikeat duunia, on vielä tehnyt tuommoista duunia, koska tavallaan talouden ymmärtäminenhän on niin kuin oikeastaan maailman ymmärtämistä, että sun pitää, että kaikki vaikuttaa talouteen, niin se, että on oppinut ehkä sitten just tuon koulutuksen ja etenkin tuon työelämän kokemuksen kautta, niin on oppinut ehkä tarkastelemaan maailmaa ja tarkastelemaan asioita aika laajasti. Ja on oppinut myös aika paljon semmoista tietynlaista ehkä lähdekritiikkiä semmoista, että on oppinut niinku arvioimaan erilaisten niinku tietolähteiden uskottavuutta tai sitä todennäköisyyttä, millä todennäköisyyden voi olla vaikka totta, mitä missään nimessä ei olisi oppinut, se olisi vaan tehnyt vaikka musaa koko elämänsä. Vastaavasti sitä aika mielettömän paljon olisi jäänyt, paitsi jos olisi vaan jäänyt sit siihen niin kuin sinänsä hyvin menneelle pankkiriuralle. Että kyllä mä olen ainakin aika tyytyväinen siihen, että on tullut tehtyä monenlaista ja tosi niin kuin erilaisia duuneja. En sinänsä niin kuin kadu niitä tehtyjä päätöksiä, vaikka jollain mittareilla olisi varmaan päästy niin kuin korkeammallekin tasolle, sitten jos olisi vaan keskittynyt yhteen juttuun eikä tehnyt monta. Niin. Jos miettii sitten silleen niin kuin koko työuraa eteenpäin, että vaikka ei olisi ollut tämmöistä, niin vaikka ei olisi ollut mielenkiintoa muslatekoa eikä sitä, niin mä luulen, että ehkä siinä se sellainen, että jos miettii normaalia palkkaduunia varsinkin, niin silloinhan sä oot suurimman osan sun valveillaolaajasta, sä oot siinä duunissa. Sä oot niiden ihmisten kanssa ja niiden asioiden kanssa, mitkä kuuluu sun niin kuin duuniin. Niin se on varmaan silleen sitä koko niin kuin tulevaa työuraa katsoen, niin vaikka se ehkä tuntuu hassulta siinä vaiheessa, varsinkin jos on niin kuin tavallaan semmoista koulusta, mikä toi ainakin toi Helsingin kaupunkissa niin kuin rahoituksen laitos oli, että siinä tavallaan niin kuin muovautui semmoiseksi, että se niin kuin rahan ja menestyksen tavoittelu oli niin kuin tavallaan kannatettavaa, ja niin kuin se tavallaan vähän kuului siihen juttuun, ja mä edelleen on samaa mieltä, että se on tosi tärkeää, mutta sitten jos miettii sitä niin kuin koko elämän kestävää onnellisuutta, niin varmaan se, että löytää tavalla tai toiselle itsellensä semmoisen työympäristön, mikä tuntuu niin kuin aika kivalta tai mielekkäältä, että ainakaan se ei ole niin kuin vastenmielistä duuni, niin se on ehkä kuitenkin sit vielä tärkeämpää kuin se fyrkkaa. Suomessa kuitenkin, jos mietitään palkkaduuneja, niin verotus pitää huolen siitä, että ei sillä ole ihan hirveästi merkitystä, että tiedät sä paljon vai vähän, kun se kuitenkin pöllitään sulta johonkin yhteen kassaan. Se niin kuin erot
pitää tienata tosi paljon, että sillä on niin kuin konkreettisesti palkkatuloilla niin kuin elämään mullistava vaikutus. Että sitten jos haluaa rahaa, yeah. mutta joko pois Suomesta tai sitten tehdä se jollain muulla tavalla kuin palkkatulolla, mutta niin kuin varsinkin sen mielessä pitää, niin se, että yrittää niin kuin miettiä, että mikä duuni on semmoinen tai mikä ammatti on semmoinen, mikä tuntuu niin kivalta, että se periaatteessa tekisi ilman palkkaakin, niin sitten se raha on tällä tavalla vaan bonus. Ja sitten vielä ehkä se, että mikä tahansa se ala onkin, että jos löydät semmoisen ala, mihin sä suhtaudut intohimoisesti, joka on sulle tosi, tosi, tosi tärkeää, niin aika usein susta tulee siitä niin hyvä, että sä myös saat aika paljon palkkaa. Että se tulee niinku sitä kautta myös se, että vaikka sä olisit putkimies, jos sä oot ihan saatana hyvä putkimies, niin sä oikeasti tulet tienaamaan ihan mukavasti. Mutta jos sä käyt koulut ja päädyt johonkin pankkiin duuniin, mutta sua ei kiinnosta se niinku ollenkaan, niin todennäköisesti sit se myös sun palkkakehitys jää aika vaatimattomasti, kun sä vaan käyt siellä juomassa kahvia ja istut tyhjän panttin kokouksissa, niin sen mielekkään duunin niin kuin löytäminen on aika tärkeää, ja siihen kannattaa sitten miettiä. Ja sitten pitää olla myös ehkä rohkeut vaihtaa sitä, että jos tuntuu siltä, että joku ajattelee, että tämä voisi olla mulle hyvä juttu, mutta sitten käykin ilmi, että se ei ole, niin sitten pitää myös niin kuin ehkä sitten osata viettää se peli poikki, mitä muuta se voisi olla. Toi on hyvä pointti, että niin kuin hyville tekijöille löytyy aina kysyntää, ja tavallaan, jos olet oikeasti hyvä, sä voit tehdä rahaa, että sille ei ole oikeasti. Tyypit laittaa hirveästi panostusta sille, että minkä uran ne valitsee siitä näkökulmasta, että mikä on sun mediaani palkkataso tai työllistymisaste. Ja esimerkiksi mä itse opiskelen niin kuin tuotantotaloutta ja paljon on puhetta erilaisista vaikka DI-linjoista ja paljon kuulee sitä, että okei, no me tietotekniikkaan, koska ohjelmoille on paljon kysyntää ja musta tuntuu, että monet valitsee ohjelmoinnin sen takia, että on paljon kysyntää, mutta se ohjelmoijille ei ole paljon kysyntää, hyville ohjelmoijille on paljon kysyttävää. Paskoja niin kuin devaajia on tavallaan vaikka muille jakaa, ja se on just tärkeä pointti, että mitä ikinä teetkin, niin ole siinä hyvä, koska silloin sä saat työpaikan, rahaa ja myös semmoista niin kuin merkityksellisyyden tunnetta siitä sun pestistä. Just niin, tosi hyvin kiteytetty. Itse asiassa tuohon intohimo-juttuun, niin mä semmoista aloin tuossa miettimään, kun sä puhuit siitä, että onko kuitenkaan niin kuin se. Totta kai intohimo on tärkeää ja se, että sä oot hyvä siinä on, niin kuin tekee duunista kivaa, mutta sitten kun moni on hirveässä kiireessä tekemään niin kuin omasta harrastuksestaan työ, niin kuin esimerkiksi sullahan se meni tosi hyvin, että se oli sulle intohimo harrastus ja siitä tuli duuni, mutta onko se kuitenkaan aina se niin kuin fiksuin vaihtoehto sitten, että mennä pelkästään sen niin kuin intohimo ja harrastus edellä? Se riippuu tosi monesti asiasta. Se riippuu esimerkiksi, että jos nyt tämä koko musa-homma otettaisiin mut pois, niin sitten mietin, että mitä mulle jäisi. Kaikenlaisia muitakin intohimoja, esimerkiksi vaikka metsästys, niin se on semmoinen intohimo, mitä ikipäivänä haluaisi tehdä siitä ammattia. Mä missään nimessä haluaisi niin kuin tärvellä sitä sellaista mulle rakasta niin kuin intohimon kohdetta niin kuin sillä, että mä rupesin miettimään, että miten siitä saa rahaa. Et musa niin kuin taittuu paljon helpommin ammatiksi kuin vaikka tommoinen intohimon kohde. Et ensinnäkin pitää miettiä se, että onko se sun intohimo edelleen, että jos siihen liittyy joku elementti, että sun pitää saada sitten joku kompensaatio. Käytännössä, mitä se tarkoittaa, että se on työ, niin se on just näin. Sitten toinen on se, että onko se sun intohimon kohde semmoinen, että ylipäänsä voi tulla ammatti. Tiedätkö, että jos sä oot vaikka äärimmäisen intohimoinen pitsinnypläjä, niin mä en ole ihan varma, voiko siitä tulla sulle ammattia siltikään. Voi olla, että voi, mutta se voi olla vähän haastavampaa. Tai sun kotipuutarha. Niin se vähän riippuu niin kuin siitä, että mikä se intohimo on, niin kuin, että voiko siitä tulla ammatti, ja sitten se riippuu siitä intohimon kohteesta siinä mielessä, että saastuuko se tavallaan sillä, jos siihen liittyy raha. Musta vaikka niin musa sinänsä ei niin saastu sillä, että siitä tulee ammatti. En mä mieti sitä, että mä saisin mahdollisimman paljon rahaa niin jostain biisistä, vaan mä teen sitä siksi, koska se on musta kivaa, ja mitä useampi ihminen siitä niin dikkaa, niin sitä enemmän siitä sit tulee rahaa, mutta varsinkaan tässä kohdassa, kun mun ei tarvitse niin hirveästi sitä miettiä, niin ei se silleen niin saastuta sitä, mutta jos vaikka itselle noita luontoharrastuksia, just vaikka metsästystä ja perhokalastusta ja tommosia, niin mulle se on niin kuin tietyllä tavalla sellainen niin kuin puristinen luontokokemus, että mä en niin kuin siihen, mun on vaikeampi nähdä, miten se niin kuin. Koska sitten taas se, että jos mä myisin vaikka jotain perhokalastuskamaa, niin ei se ole mun intohimo, se perhokalastuskamojen myyminen, vaan se perhokalastus on semmoinen. Niin kyllä. Varmaan voi löytyä sitten sen oman intohimon niin kuin ympäriltä jotain, mistä voi tehdä ammatin, mutta jos haluaa siitä ihan itse. Niin kuin siis just ehkä jos laitetaan takaisin tuohon musaan, niin mulle musan myyminen ei ole se intohimo, vaan musan tekeminen, ja sitä kautta niin se pysyy niin kuin jotenkin itselle oikein tuntuisena se intohimo, vaikka siitä saakin tykkää. Kyllä. Niin kelaa, kun sä tekisit metsästyksestä harrasta, tai siis niin kuin
duuni, niin sun pitää herää 6.30 aamulla ja painaa 12 tunnin työpäivä ja ampuu kännisiä. Jotain lintuja ja lähtee myymään niitä siellä. Viedä niitä kännisiä jotain asiakkaita, tiedätkö, firman pomoa jonnekin metsästämään ja sitten ne perään. Niin, kyllä. Ja ampuisi huteen ja niin kuin kaiken väärin, niin ei se olisi ehkä enää kivaa. Kyllä. Niin, ei, kaikista harrastuksista ei tule hyvä duuni, kyllä sä oot siinä ihan oikeassa. Niin. Hei, kyllähän näitä voi hyvin yhdistää. Nyt me päästään sopivasti meidän seuraavaan aiheeseen tästä aasinsillalla. Että kuitenkin, niin kuin puhuttiin, niin talousasioita voi yhdistää ihan kaikkea. Ja musiikkiura varmasti myös matchaa tässä aika hyvin, niin miten nyt noita rahoitusala oppeja on tullut sit artistina konkreettisesti hyödynnettyä. Että minkälaisessa etuasemassa sä oot ollut vaikka muihin artisteihin verrattuna sitten, ketkä ei ole käynyt tällaista polkua. Onko ihan selkeästi huomannut? Tai etuja. On tietysti, mä sanoisin, että varmaan varsinkin kun on tämmöisen niin kuin numeroalat kokemus, niin kaikki mihin liittyy numerot, niin on sellaista, että niitä ei pelkää, vaan päinvastoin on niin kuin mielenkiintoisia. On se sit vaikka sopimusneuvottelut tai on se sitten vaikka niin kuin joku niin kuin, vaikka niin kuin keikkojen tuotannon kustannukset, että ehkä sitä osaa eri tavalla. Ehkä se on vähän haittakin välillä, että osaa liian hyvin miettiä sitä, että jos joku veikottiin sinne lavalle maksaisi näin paljon, niin onko sillä niin paljon lisäarvoa? Niin alat laskea kaiken jotain roita. No suunnilleen oikeasti, en tietysti sille ottaisi laske, mutta päässä niin lasken. Et jos mä mietin siitä, että jos mä otan vaikka 2 taustalailla ja mun keikalle, niin se maksaa tämän verran, niin onko se asiakas valmis maksamaan sitten niin paljon enemmän, että siinä on mitään järkeä. Aika usein mä joudun päätymään siihen tulokseen, että ei. Että se voi olla puuttuu vähän semmoista niinku hulluutta, mikä joskus voi johtaa sit pitkältä tähtäimellä ihan hyvinkin asioihin. Joo. Mutta sitten vaikka just, että esimerkiksi jossain sopimusneuvotteloissa, niin kyllähän varsinkin nykyään, kun noin niin kuin levyyhtiötkin pyrkii ulottamaan niin kuin lonkeronsa aika monellekin niin kuin alalle sitä artistiutta, niin siinä, että osaa niin kuin matikkaa ja ei pelkää numeroita, niin sillä ainakin niin kuin saa aika ison etunetiaseman siitä, että itse ymmärtää sen ne sopimusasiat, mistä on sopimassa, että sä et erikseen joudu palkkaamaan siihen jotain niin kuin manageria tai jotain, joka niistä niin kuin ymmärtää, joka sitten mahdollisesti joko kusettaa sua tai ei kuseta ja niin kuin tälleen, niin se, että pystyy paljon pienemmällä niin kuin tavallaan konsulttimäärällä operoimaan, jos ymmärtää taloudesta, jos ymmärtää niin kuin numeroista, niin sitten näitä pitää niin kuin luovimaan läpi näiden niin kuin sopimusviidakkojen, mitä musa-alallakin on. Toinen on sitten tietysti se, että niin kuin minä niin kuin muutkin niin kuin vähänkään menestyneimmät muusikot niin harjoittaa yleensä niin kuin liiketoimintana niin kuin yhtiön kautta, ja sitten se, että niin kuin osaa ja uskaltaa, niin kuin ne omat firmansa numerot pitää omissa hyppysissä, niin kyllä sekin musta auttaa aika paljon. Ja sitten jos on vaikka tämmöinen ammatti, niin kuin vaikka itsellä silleen, että on niin kuin ehkä silleen lyhyempi ura kuin jossain muualla, mutta sitten sitä saattaa tulla sitä rahaa sisään enemmän kuin ehtii kuluttaa, niin kyllä mulki esimerkiksi on se käytäntö, että mä sijoitan mun firman kautta sitä osaa rahoista, mitä sinne tulee, mitä mä just silloin tarvii. Ajattelen silleen, että ne on mun sitten niin kuin eläkesäästöjä. Sitten tulevaisuutta varten, varsinkin kun mä en nyt ihan hirveästi luota tähän meidän niin kuin eläkejärjestelmään sun muuhun, niin fiksumpaa. Ja sitten siinä on sekin etu, että mä pystyn niin kuin ilman minkälaisia rajoja, mä joudun mätsäämään mun niin kuin tavallaan sijoituksiin niihin mun velvoitteisiin. Eli jos sä mietit eläkeyhtiöön, niin silloin ne niin kuin säädetyt tai vastuut, mitkä säätelee sitä, miten ne voi sijoittaa. Et sen sijaan, että jos mä maksan ne rahat jonnekin eläkeyhtiöön, joka sitten niin kuin hyvin rajoitusti tekee niitä sijoituspäätöksiä, ja sitten toinen asia kokonaan on se eläkejärjestelmän kestävyys, mutta se, että kun mä teen sen eläkesijoitukset itse, niin mulla ei ole minkäänlaisia rajoitteita niissä mun sijoituspäätöksissä, ja mä voin aloittaa tavallaan. Sä oot aikaisemmin puhunutkin tästä, että just nimenomaan sä itse haluat hoitaa sen, että sä takaat itselle sen eläkkeen, koska sitä maksetaan tulevaisuudessa varmasti entistä huonommin, kun ei vaan ole varaa. Sun yhden laulun sanat kuuluukin, että älä eläkettä venaa, kun et sitä kuitenkaan saa. Jos luulet, että me rahastoidaan, niin moi vaan. Sä oot vienyt tämän niin kuin ihan tuohon biisiin. Se on hauska, että laittaa tuommoisia pieniä niin kuin, tavallaan reaalimaailman tai talousmaailman myös niin kuin pop-kappaleisiin. Se on ihan hauskaa kyllä. Onko sulla paljon tuommoisia talousreferenssejä sun biisissä? Teemu poimi nyt tuon, kun Teemu tapa valmistautua tähän jaksolle, vaan luukuttaa ihan helvetisti sun biisejä. No bangereita. Niin mä oon kuunnellut ne joku parikymmentä kertaa tässä viikon aika varmaan. Se on oikein. Joo. Se on oikein. Löytyykö paljon tuommoista sanotusta niin kuin rahoitusmaailmaan liittyen? On siellä jotain, toi oli hyvä esimerkki. On siellä jotain muitakin
pieniä piilotettuja jalokiviä, että sun pitää itse kaivaa ne sieltä esiin. Täytyy kuunnella vielä tarkemmin. Niin, eikö Cheekillä ollut yhdessä biisissä tunkinoi James Bondin leffojen nimet, niin sun pitää tehdä samalla logiikalla, mutta laittaa jotain niin kuin erilaisia rahoitusinstrumentteja tai jotain sinne. Niin, niin kuin, se pitää olla vähän varovainen, ettei sitten tule ihan liian tekninen sit niin kuin kaikille. Että. Niin, kyllä. Kyllä. Sopivassa mittasuhteessa. Joo. Ja toikin laini on semmoinen, että joku voi, vaikka ei se välttämättä ymmärrä sitä, niin se voi olla niin kimmokes silleen, että se ottaa selvää, että mitähän tämä nyt niin kuin meinaa tässä. Sitten sitä kautta ehkä laajentaa niin kuin omaa käsitystään vaikka suomalaisesta eläkejärjestelmästä. Ja sitten voi vetää siitä semmoista johtopäätöstä, että okei, tämä on epävarmaa, että mä tuun saamaan sitä eläkettä, mitä mulle luvataan, että kannattaisiko itse vaikka nimenomaan säästää ja sijoittaa sitä varten, että sit kun itse on vaiheessa, että pitää niin kuin elää sillä eläkkeellä, niin sitten jos sitä pystyy niin kuin lisäämään niitä sen hetkisiä tuloja niiden omien sijoitustensa myötä, niin silloin on paljon vahvemmassa asemassa, kun ei ole pelkästään sen eläkkeen varassa, mitä joko sit saa tai ei. No, tämä on kova, sä niin kuin huijaat porukkaa oppimaan niin meidän eläkejärjestelmästä ja rahasysteemistä. No, varsinkin jos on semmoinen teemoja, mitkä voi jollekin tuntua vähän tylsiltä, niin sitten jos sen osaa oikein pistää tosiaan kierrepallona, niin ehkä se joskus voi löytää maaliinkin. Kyllä. Artistin ura ja pankkiura, mitkä sulla on nyt molemmat takana tai toinen vielä menossa, niin ne vois melkein kuvitella olemassa toistensa vastakohdat, ainakin niin kuin tälleen karikoiden. Niin onko niillä mitään yhteistä? No joo, on tietysti jotain, mutta musta tuntuu, että se jotain on enemmän sit sitä, sille, jos mietin vaikka sitä sijoitusjohtajan duunia, mikä saattoi hyvin olla sellainen vaikka työtehtävä, että mun piti mennä jonnekin jonkun hallituksen, niin kuin sijoittajan hallituksen kokoukseen niin kuin kertomaan, että miten se sijoitustoiminta on mennyt ja jne. Markkinanäkemystä. Niin sehän on tavallaan esiintymis. Niin sillä esiintymis, aika monessa normaalissakin työtehtävässä esiinnytään. Jos sä teet töitä muiden ihmisten kanssa, niin et nyt aina, mutta varsinkin silloin, että jos sä ikään kuin kerrot jostain, raportoit jotain tai kerrot jostain, niin sehän on periaatteessa niin kuin esiintymistä. Siinä on varmaa. Siinä on varmaa kyllä aika paljonkin. Ja sitten että oppii nauttimaan siitä esiintymisestä eikä niin kuin jännitä. Jos on jännittää esiintyminen hirveästi, niin se voi olla, että sulla on vaikka kuinka hyvää informaatio, mikä olisi kuinka arvokasta sille kuulijalle, mutta jos sä jotenkin jännität sitä esiintymistä tai sitä julkista puhumista niin paljon, että sä et saa sitä niin kuin ulos ymmärrettävällä tavalla, niin silloin sille ei tavallaan ole väliä, että miten paljon sä tiedät. Semmoinen on kyllä. Ja on tietysti niin kuin jotain sitten tässäkin kuitenkin mullakin on silleen, jos tätä nyt haluaa miettiä silleen niin kuin jotenkin hirveän raadollisesti, niin mullakin vaikka niin kuin just niin kuin keikkakokoonpanossa, niin periaatteessa mun niin kuin vaikka DJ, niin se on tavallaan niin kuin mulle duunissa, on tavallaan niiden resurssien niin kuin johtamistakin. Joo. Osittain, mutta et ehkä silloin ehkä aika vähän sillä niin kuin itse tavallaan rahoitusalalla aika vähän ehkä sit kuitenkaan muuta kuin näin, mistä puhuttiin, nämä mahdolliset sopimusneuvottelut ja tuommoiset, mutta sille, että niin kuin on ihmisten kanssa esiintyy tai niin kuin ihmisten, jos nyt johtamiseksi haluaa sanoa, mutta että semmoisessa niin kuin tavallaan niin kuin semmoisten kykyjen tunnistamisessa, mitä haluaa itse käyttää niin kuin vaikka alihankintana tai jonain muun, niin totta kai siitä on vähän hyötyä, mutta on se tietysti aika kaukana sit kuitenkin silleen ihan, jos sitä miettii sitä niin kuin ydintä silleen, mikä on vaikka rahoitus maailmassa sijoitusjohtajan niin kuin työn ydin versus mikä on artistin työn ydin, niin on ne aika eri asioita tietysti. Kyllä. Kyllä. Onko tällainen stereotypia sitten rokkarista, joka elää tällaisessa oravan pyörässä ja elää koko ajan kuin viimeistä päivää, niin onko se totta, että osataanko siellä artistimaailmassa miettiä myös 10 vuoden päähän? Mä luulen, että paremmin nykyään kuin aikaisemmin. Ei vieläkään tietysti täydellisesti, ja toikin osittain pitää kyllä paikkansa edelleen toi stereotypia, mutta musta tuntuu, että ainakin just, että jos miettii suomalaista yhteiskuntaa, niin eihän täällä on niin kuin ihan hirveästi mistään sijoittamisesta puhuttu aikaisemmin. Eikä se ole silleen tavallisella ihmisellä, vaikka sulla jäisi rahaa ylikin, niin ei se ole ollut sulle välttämättä. Niin jos ei sulla ollut mitään kosketuspintaa siihen, niin et se välttämättä osta osannut sijoittaa tai muuta. Varmaan se osittain liittyy tähän niin kuin tavallaan yhteiskunnan muutokseen, mutta kyllä se varmaan niin kuin kaiken kaikkiaan aika paljon vähenemään päin on se stereotyyppinen rokkari, mikä saa sen
saa sen ekasta julkaisustaan tai albumistaan 1 000 000 ja ajattelee, että seuraavasta saa 2 000 000 ja niin edelleen, ja sitten se käykin toisinpäin. Mutta kyllä sitäkin näkee edelleen, että tapahtuu. Ja varsinkin silleen, että nuorena, jos saat yhtäkkiä aika paljon rahaa, jos saat menestystä, niin voi se olla, että se mindsetti on kuitenkin se, että seuraava julkaisu on aina suositumpi kuin se just julkaistu ja tälleen. Niin sitä ymmärrän, että siinä helposti voi käydä silleen, että sä rupeat niinku ajattelemaan sitä, että tätä rahaa tulee ihan sama. Mutta niin, aina silleen menee, ja just että tuntuu, että kun tämäkin on niinku epävarmaa, niin kuin tämä korona aika osoitti, että tämä voi olla ihan just itsestä riippumaton syy, miksi tässä yhtäkkiä pannaan liinat kiinni, niin se, että osaa varautua sit niihin vaikeimpiin aikoihin, niin on aika tärkeää. Kummattuna niin se pitää ehkä edelleen paikkansa, mutta ehkä vähän tilanne on niin kuin paranemaan päin mun mielestä, ainakin jos miettii noita omia kollegoja, niin siellä on aika paljon jo semmoisia, mitkä itse asiassa ihan fiksustikin hoitaa rahaa asioita. Joo. Kuka noista sun kollegoista sun artistin piiristä niin on kovin kaveri tuhlaa rahaa? Nyt on aika heittää joku juna alle, vähän draamaa tänne sijoituskestiin. Niin, musta tuntuu, että ehkä Cheekki oli silloin aika kova joskus, mutta Cheekki on ehkä pikkasen mindsetti muuttunut nyt, kun se ei ole enää tuolla alalla. Joo. Se oli se, tai sanotaan, että se selvästi niin kuin tykkäsi siitä, että se näkyy, että on rahaa ja on niin kuin me. Eikö sillä ole joku sijoitusyhtiö nykyään? Ainakin Iltalehti. Joo, se on ainakin ostanut, että he on kiinteistöihin sijoittanut aika paljon, tietysti myös niin kuin muualle, mutta silloin semmoisia niin kuin kiinteistökuvioita. Mitä se? Onko sä antanut sille sijoitusvinkkejä? Oon mä jonkun verran, joo, kyllä. Kyllä mä mielellään niin kuin neuvon ja annan omia niin kuin näkemyksiä niin kysyttäessä. Ja varsinkin, kun tästä aihepiiristä on niin kuin aika paljon kokemusta ihan niin kuin ton koulutuksen ja uran ja elämän mittaisen niin kuin sijoitus. Toiminnan myötä, niin kyllä mä aika paljon autan mun ystävien lähipiiriin ainakin silloin, jos ne on niin kuin valmiit kuuntelemaan, että en mä välttämättä jaksa vängätä mistään bitcoineista kenenkäänkaan, mutta silleen näistä ikään kuin oikeista sijoituskohteista ihan mielellä puhun. Joo. Pitää hommata Cheek tänne meidän jaksoa vähän tenttaa sitä sen sijoituksista. Kannattaa. Joo. Minkälaista sijoitustoimintaa sulla on tänä päivänä? Että kuinka paljon sä vaikka kerkeet seuraa osakemarkkinoita, kun se on kuitenkin aika kaukainen tämmöinen niin kuin ulottuvuus sun nykyisestä työnkuvasta? Kyllä mä seuraan, en tietysti sillä tavalla päivittäin, mitä silloin kun oli alalla töissä, mutta seuraan niin kuin melko aktiivisestikin. Ja sitten että se oma sijoitustoiminta on niin kuin jalostunut siihen, että mä sijoitun pääasiassa ETFien kautta niin kuin laajoihin indekseihin, SP500, CMC ja Worldin tämmöisiin, niin siinä se ehkä se niin kuin päivän päälle seuraaminen ei ole ihan niin kriittistä kuin se, että jos sä yrität seuloa jostain pienyhtiöiden korista sen tulevan suuryhtiön, niin siinä sun pitää ehkä tarkemmin niin olla siinä pulssilla. Mullakin sen on niin kuin tuntuu, että mitä enemmän ymmärtää, niin sitä enemmän ymmärtää sen myös, että ei kannata yrittää olla liian nokkela, vaan niin kuin tehdä aika yksinkertaisia juttuja ja mahdollisimman pienillä kuluilla, niin sillä pääsee jo aika pitkälle. Et jos haluat vaikka SP500 suuremman tuoton suuremmalla riskillä, niin sen sijaan, että sä rupeat keksiä päästä jotain mielikuvituksellisia sijoituskohteita, niin sit sä voit ottaa siihen vähän vierastaamaan mukaan ja laittaa sinne velkaa ja sillä tavalla pyrkii nostamaan sitä sun oletettavissa olevaa tuottoa. Mutta et se on tietysti semmoinen asia, mikä monelle tuntuu aika tylsältä kuulla, kun kaikki haluaisi, että kerro seuraava osakeraketti. Niin, kyllä. Se oma filosofia on aika kaukan siitä. Joo, siis hyvä, järkevä strategia, etenkin kun on paljon muuta tekemistä. Niin se indeksisijoittaminen, kun hyvin todennäköistä on, että pärjää silleen vähintään yhtä hyvin kuin sitä, että itse valitsisi osakkeita. Niin, huomattavasti todennäköisempää, koska se, että jos sä oot niin saatana hyvä siinä, että sä poimit niitä yhtiöitä, niin silloin sun voit niin kuin lopettaa niiden omien sijoitusten tekemiseen, mennä jonnekin, tiedätkö, Nykiin tai Lontooseen töihin ja tienaa sillä tosi paljon, koska semmoista konsistentisti oikeasti pystyy ylittämään se markkinatuoton sillä samalla riskillä tai alemmalla riskillä, niin se on aivan äärimmäisen vaikeaa. Et varsinkin, niin jos puhutaan semmoisista markkinoista tai yhtiöistä, mitä, kun on nähnyt ne resurssit, millä sitä yritetään murskata sitä, että mikä on kannattavaa ja mikä ei, niin se tuntuu äärimmäisen ylimieliseltä ajatella, että minä itse pystyn vaikka markkinaa paremmin päättämään sen, että miten vaikka jonkun Fortumin osake menee tai mihin suuntaan menee SP500 tai muuta. Kyllä. Se on eri asia, että jos sulla on oikeasti jotain semmoisia pienyhtiöitä, mitä ei seurata hirveästi, ja mä sanon, on varmaan olemassa semmoisia niin kuin nischejä, missä oikeasti pystyy tekemään lisäarvoa, mutta niitä ei ole hirveän paljon, ja niihin yleensä liittyy aika korkeat riskit, ja sitten tämä on siihen, että ei ole semmoisia resursseja kuin mitä,
mitä vaikka entisellä työnantajalla on, ei ole semmoisia resursseja, että tätä tekisi niin kuin itsekään niin kuin koko päivätoimista pelkästään, niin kyllä tämä ajan myötä muovautunut mulle aika selkeäksi. Mulla on sitten semmoisia sijoituksia, mitä mä teen enemmän sen takia, että se on niin kuin mun mielestä jännää ja mielenkiintoista, mutta se, niin kuin se valtaosa mun semmoisista ihan finanssisijoituksista niin on nimenomaan näissä niin kuin laajoissa indekseissä ja matalilla kuluilla. Sä jo sivusitkin tuossa, että pieniin yhtiöihin ihan piensijoittaja voi mennä. Niin se, että se kun lähtee sinne Wall Streetille tai nykiin rahastoa töihin siinä vaiheessa, kun sä oot pitkällä juoksulla voittanut markkinat, niin sitten sä ajaudut tilanteeseen, missä sä oot jonkun rahastohoitaja, sulle maksetaan pari pinnaa siitä niitä juoksevia kuluja, sit sä keskityt isoihin yhtiöihin pelkästään. Sitten kun piensijoittajat myy tätä rahastoa, niin sun on pakko myydä myös niitä omistuksia. Tähän tulee niin hirveästi kankeutta tavallaan, että se että aina verrataan, että rahastotkaan ei voita markkinaa, jos on hullut nämä niin kuin rahastonhoitajat. Niin se on sitten taas pikkasen ehkä väärin ymmärretty juttu, kun piensijoittajalla on kuitenkin huomattavasti etuja myös siinä osakepoiminnassa just, että voi olla siellä pienissä yhtiöissä. Mutta toisaalta on sekin todella vaikeaa ja siinä tulee sitten kulut ja verot, joissa moni sitten hävii, niin kuin jos lähtee paljon veivaille. Se on just tolleen, että sit vielä ihmiset, jos ne niinku, aika harva on sitten myöskään ihan oikeasti niin rehellinen itsellensä, että jos sä sijoitat vaikka pieniin yhtiöihin, niin sitten että sä benchmarkaisit sen oikein, että sä et vertaa sitä silloin, jos sä vaikka suomalaisiin pieniin yhtiöihin sijoitat, niin sun pitää verrata sitä semmoiseen relevanttiin indeksiin, eikä vaikka siihen koko Helsingin indeksiin. Ja aika moni ei vertaa edes siihen, ne ei vertaa, ne benchmarkkaa niin kuin mihinkään. Sitten ne unohtaa nimenomaan veroja, ne unohtaa kaikkiin, ne voi unohtaa niin kuin transaktiokustannuksia. Sitten sen lisäksi ihmisillä on tapana se, että ne muistaa ne betit, mitkä meni oikein, ja sitten ne haluaa unohtaa ne betit, mitkä meni väärin. Että jos et sä tee sitä semmoista niin kuin rehellistä benchmarkkausta, niin sitten voi itsellä olla semmoinen mielikuva, että hei, tämähän menee helvetin hyvin. Mutta oikeasti sä olisit silti saattanut pärjää paremmin, jos sä olisit vaan nimenomaan ostanut sen indeksin. Mutta niin se on teoriassa mahdollista tehdä nimenomaan siellä niin kuin vähemmän läpiperätulla markkinoilla lisäarvoa kuin just niin kuin joko niin kuin markkina-allokaatiolla tai sit niin kuin ihan näin puhki analysoiduilla yhtiöllä. Mut voiko sitten jollain Googlella tai Amazonilla näillä tekijäteillä, missä on ne suurimmat resurssit, kaadetaan analysointiin, niin voiko niillä ollenkaan tehdä ylituottoa sun mielestä? Totta helvetissä voi chagalla, mutta niin kuin se on chagaa, ei se ole mitään. Et jos joku meistä kolmesta niin kuin väittää, että omaan analyysin erinomaisuuteen perustuen on tehnyt niin kuin vaikka Apple-osakkeella voittoa, niin rohkenee olla kyllä eri mieltä ja sanoa, että se on niin kuin chagaa. Mutta sitten taas toisaalta, niin mieti joku Google tai mikä tahansa näistä yhtiöistä, niin riippumatta mihin näistä olet laittanut sun rahat, niin sä oot kuitenkin tehnyt ylituottoa. Että tavallaan se on mielenkiintoinen tietynlainen niin kuin paradoksaalinen tilanne, että okei, no ne on hyvin analysoitu, että niiden pitäisi olla hinnoiteltu se tulevaisuuden potentiaali, mutta siinähän ei ole onnistuttu. Ne on tehnyt ihan jäätäviä tuottoja. Mut ylituotto on verrattuna mihin? Siihen samaan niin kuin, riskibudjettiin nähden vai vertaatko sitä nyt SP500, mikä sitten taas on niin, no toi on toi on loistava kysymys, kyllä. Ja sitten se aikajänne. Niin. Ja sitten jos otetaan silleen, en mä sano, että se on, niinku, että se on niinku mahdotonta, mutta että mä, niinku mun pointti on vaan se, että useimmin jos sä teet jollain tuommoisella niinku ylituottoa, niin silloin sä joko benchmarkkaat sen väärin, tai sitten sulla on väärä tarkasteluperiodi siinä, tai sitten kysymys on chagasta eikä sun omasta nerokkuudesta. Mikä on silleen, siis chagalla ansaittu euro on ihan yhtä euro kuin niinku jollain analyysillä ansaittu, että ei sitä pidä vähäksyä. Ja yleensä sitten tietysti, jos nyt miettii sitä, että osakkeet ja pörssit yleensä menee ylöspäin, niin jos sä oot niinku tavallaan ylipainossa riskissä, niin yleensä keskimäärin sä silloin voitat enemmän kuin se, että jos sä oot alipainossa siinä riskissä. Silleen, että jos sä sijoitat niinku vähäriskisempään yritykseen versus isompi niinku tavallaan keteeris paribus, että kaikki ennallaan, niin se, että jos sä sijoitat 100 omaa rahaa, SP500 versus 100 omaa ja 10 lainattua siihen, tai puhumattakaan, että sijoitat 90 rahaa siihen ja pidät 10 rahaa niin kuin taskussa, niin todennäköisesti sillä isommalla riskibudjetilla se on silloin niin kuin ihan numeerisesti katsottuna tienaat eniten. Niin tuossa, mitä Spekti sanoi, että perustuu chagaa, niin toihan tavallaan on just toi, että ihan mikä vaan yhtiö
voi yliperformoida vaikka 40 vuottakin. Se tarkoittaa, että jotain yllättävää tapahtuu markkinalla. Et tehokas markkinahan tarkoittaa sitä, että kaikki tällä hetkellä saatavissa oleva tieto hinnoitellaan tehokkaasti. Se, että Google menestyy paremmin kuin mitä kukaan olisi voinut ajatella, niin silloin ylituotto perustuu tuuriin, koska kukaan ei osannut hinnoitella näitä asioita. Et tehokas markkinahan nimenomaan meinaa tätä, että kukaan ei voi oman nerokkuuden ansiosta tehdä ylituottoa, vaan se tapahtuu vahingossa. Ja nyt jälkikäteen on helppo sanoa, että Apple on tehnyt ylituottoa tai Google, mutta silloin 20 vuotta sitten niitä yhtiöt oli tuhansia, satoja tuhansia, mitkä olisi voinut yliperformoida, niin periaatteessa jengi, ketkä on hypännyt Appleen, niin ei ole tehnyt sitä siksi, että ne on visioinut 20 vuoden päähän tämän tapahtuma, vaan ne on hypännyt Appleen ja tehnyt sen ylituoton sillä, että on käynyt hyvä tuuri, että ne on lähtenyt just Appleen johonkin muuhun. Että tavallaan jälkiviisasteluhan on sitten helppo, eikä se ollut niinku ylituottoa taidon ansiosta. Ne ei ole kertomassa tätä tarinaa, jotka ei sijoittanut siihen Appleen, vaan jotka sijoitti niihin 19 muuhun vastaamaan. Niin. Tai jos ne on tehnyt, niin ne on unohtanut sen, mutta ne muistaa niin. Se Appleen. Se meni hyvin, koska ne halutaan muistaa, mitkä menee hyvin ja mitkä menee huonosti, niin jää helposti unholaan. Mut sitten taas toisaalta mun mielestä on mielenkiintoinen ajatusleikki, koska miten me määritetään sitten se olemassa oleva informaatio. Nämä isot tekkifirmat on yliperformoinut vaikka leikistä viimeiset 10 tai 20 vuotta riippuen vähän yhtiöstä, niin no ehkä 10 vuotta realistisempi aika, niin tavallaan missä kohtaa voidaan todeta, että no ehkä olisi pitänyt nyt ymmärtää, että tämä tulee kasvamaan nopeammin kuin mitä ajatellaan ja sitten hinnoitella se sinne. Ja sitten taas toisaalta, jos niin kuin sä vähän sanoit, että millä riskibudjetilla, niin voiko tavallaan väittää, että eikö nämä kuitenkin ole maailman melkein laadukkaimpia yhtiöitä, nämä isot tekkifirmat, että niissä on mun mielestä aika matala riski jopa usein. Et siinä on kuitenkin tietynlainen niin kuin epäloogisuus, tai se on ehkä niin kompleksia asia, että sitä on vaikea tälleen yhden keskustelun aikana hahmottaa. Jos katsoo sitten ihan vaan niin kuin tavallaan kassavirtaennusteet, niin ne on äärimmäisen kalliit. Ne on äärimmäisen kalliit jo tosi pitkään, ja silti ne vaan kallistuu. Siinä on se niin kuin nimenomaan pointti on nyt se, että on ollut korkoympäristö, missä on käytännössä korot on nollassa, jolloin jos sä paat ne niin kuin nykyarvolaskuun ne 10 tai 20 vuoden päästä tiedot rahat, niin niillä on niin kuin aika iso nykyarvo, jos ei sulla ole niin kuin korkoja, versus että jos sulla on niin kuin korkea korko, niin se on ajanut kaikki noin. Iso osa tosta niin kuin haluaisitte nyt sanoa yliperformanssiksi tai tekkibubleksi tai mitä tahansa siitä väliltä, niin iso osa perustuu siihen, että niillä on nimenomaan katsottu olevan niin kuin pitkällä tähtäimellä niin kuin kasvavat ansiot, ja sitten matalassa korkotasossa se niiden niin kuin diskonttokorko on ollut hyvin matala, jolloin ne on niin kuin valuoitu arvokkaiksi pitkälläkin tulevaisuudessa olevat tulovirrat. Niin se, että jos meillä vaikka korkotaso lähteekin, no, ja siinä kun on nähtykin nyt, kun on ollut, niin kuin, nythän ne on ollut aika paljon volaa just toinen tekkifirmojen osakkeessa, just siksi kun on tullut näitä niin kuin koron nosto tai korkojen nousu niin kuin, tai koron nousu painetta, niin se näkyy sitten heti siellä, ja just, että jälleen kerran, niin jos sä ostat jotain kalliilla ja myyt sen vielä kalliimmalla, niin on se hyvä sijoitus, en mä niin kuin sitä väitä, mutta se ei ole aina niin helppoa just miettiä sitä, että kun silloin on aina joku lähtöhintakin, jos sä mietit vaikka just näitä tekkifirmoja, niin silleen, että ne on tuntunut jo silloin niin kuin markkinan mielestä tosi kalliilta, mutta että jos sä oot sitä mieltä perustellusti, että tämä on sun mielestä päinvastoin äärimmäisen halpa, niin sitten sitä kannattaa ostaa, ja sitten se joko, kyllä. Sä voit päätyä, niin kuin sanottu, sä voit päätyä myös oikeaan, niin kuin lopputulemaan myös niin kuin väärän analyysin perusteella, että sehän ei niin kuin poista sitä. Tulee ihan monella kävi korona-aikaa, niin kuin, että sokea opina heittää tikkaa taulua ja sieltä tulee 40% tuottaa. Niinpä, just niin. Ja silloin varsinkin, jos on niin kuin paljon volaa, niin silloin sit iso heilunta, niin silloinhan siinä voi just käydä niin. Ja sitten sä oot sitä mieltä, että ei jumalauta, että mähän on niin helvetin taitava stockpickeri, että voinkin lopettaa kyllä. Taksikuskin hommat ja siirtyy kotiin näin. Kyllä. Onko sä ehtinyt, kun sulla on kuitenkin aika hemmetin hyvä tatsi varmaan musiikkialaan, ainakin nyt Suomessa, mutta ehkä jonkin verran hahmotat myös trendejä paremmin kuin keskiverto ihminen, niin onko sä ehtinyt musiikkialalta ikinä mitään sijoituskohteita? No aika vähän, yksi mikä musta on tosi mielenkiintoinen tohon niin kuin asiaan liittyen on se, että nyt mä en tietysti minkä verran seurannut, mutta että just on ollut tämmöisiä niin kuin isoja ja vanhojakin niin kuin suuria jenkkiartisteja, mitkä on sitten niin kuin myynyt näitä oman kataloginsa oikeuksia, niin se on musta semmoinen, mikä todennäköisesti niin kuin tulee ennemminkin lisääntymään kuin vähenemään. Et,
Se voisi olla kiinnostava. Joko tietysti, jos joku on valmis maksamaan niin kuin mun omasta katalogista niin kuin merkittävää ylihintaa, niin totta helvetissä kaikki on aina myynnissä. Tai sitten vastaavasti, jos niin kuin pystyisi jos tuosta muodostuu sellainen markkina, missä niin kuin oikeasti pystyy operoimaan, niin se voisi olla mielenkiintoista sitten niin koittaa löytää semmoisia katalogeja, mitä periaatteessa kustannusyhtiöt just tekee paljon. Ne hallinnoi sit oikeuksia yleensä. Ne välttämättä ei omista niitä itse, mutta niillä voi olla joku pieni katti niistä, ja ne sitten hallinnoi, yrittää löytää vaikka joillekin Juuse Leskisen biisille uusia käyttötapoja tai tommosia. Niin semmoinen voisi olla, niin kuin musiikin oikeuksien omistaminen on sinänsä ihan niin kuin tavallaan mielenkiintoinen, mutta just, että jos miettii konkreettia, että aika vähän, mä en oikein tiedä, että mihin nyt edes voisi silleen, siis puhutaan ihan sijoittamisesta silleen, että se ei ole niin kuin operatiivista liiketoimintaa, niin mihin edes voisi sijoittaa vaikka suomalaisessa musamarkkinassa, niin aika vähän. Niin varmaan aika vähän. Niin. Spotify löytyy Ruotsista, eikö se löytyy pörssistä, niin sinne voisi tunkea rahaa. Mutta onko mulla sitten jälleen kerran, onks, vaikka mä vähän ymmärrän, kilpailuetu onks sinne. Onko mulla kilpailuetu siihen? En mä niin. Kyllä. Vaikea sanoa. Sä sanoit, että sulla on jotain pikku tämmöisiä stockpikkejäkin, niin haluatko sä kertoa, mitä sä analysoit niitä? Teekö sä jotain DCF-ää tuolta niinku sijoitusjohtaja ajoilta vai minkälainen se prosessi on? No välillä ihan silleen, että käytännössä ehkä jopa ihan teen, riippuen vähän. Nyt mulla on tällä hetkellä aika vähän. Siellä on niin kuin monenlaista sinne johtuu. Sitten mulla on yksi osake, mikä on vähän semmoinen niin kuin tavallaan sukuosake, mitä mun joskus saanut vaarilta jonkun pienen satsin keskoa, kun hänellä on ollut tämmöinen keskoketjuun kuuluva vaatekauppa aikana. Se oli niin kuin kova kesko. Okay. Sitten jossain vaiheessa tein sillä keskon, niin kuin, kun niillä on niin kuin A ja B-osake, ja toinen on vaihdetumpi, ja toisessa on parempi äänestys tai isompi äänivalta. Niin mä tein sitten niillä sellaista vähän, joka arbitraasitreidiä jonkun verran, mutta sitten ei se käy. Okay. Se on ihan enemmän niin kuin mielenkiinnosta kuin se, että se olisi mikään niin kuin, koska siinä on, niin kuin, se on tyypillisesti merkittävästi halvempi se onko se nyt niin päin, että se A-osake on se, missä on enemmän äänivaltaa, ja B-osake on sitten taas likvidimpi, niin siinä on, niin kuin, siinä on aika niin kuin käänteinen se arvostus, että se periaatteessa just sen heikomman likviditeetin takia, niin se äänivaltaisempi osake on niin kuin halvempi tyypillisesti. Ja sitten se niin kuin, että miten paljon halvempi se on, niin sitä sit voi sit koittaa. Ja sitten se perustuu joko Chagään tai yleiseen elämän kokemukseen tai omaan valtavan hyvään analyysiin, miten se milloinkin liikkuu, mutta että niin kuin, Yeah. Mitä olen tehnyt. Sitten olen yrittänyt välillä, niin kuin sanottu, nämä yksittäiset niin stockpikit on mulle enemmän semmoista niin jännityksen hakua kuin muut. Niin sitten voi olla, että on ollut jotain erityisiä tilanteita. Nyt mä olen niin seurannut esimerkiksi just Venäjän homman takia, niin just vaikka Nokian renkaat, mulla ei ole sitä nyt yhtään, mutta se on musta mielenkiintoinen niin keissi, että miten se on aika helppo löytää niin erilaisia syitä. Miksi se voisi joko mennä hyvin tai miksi se voisi mennä huonosti. Kyllä. Sitten mä oon tehnyt mun varmaan isoin niin noissa ETF-puolella niin semmoinen maantieteellinen betti on se, että mä myin tuossa joku aika sitten, mä myin mun kaikki niin kehittyvät markkinat pois, koska just kehittyvät markkinoiden iso veturi on Kiina, ja mä tulin siihen tulokseen, että mulla ei ole tarvittavaa määrää niin informaatiota arvioida sitä, miten samojen pelisääntöjen mukaan Kiina pelaa, vai onko se enemmän tämmöinen Venäjän niin leiriin kuuluva pelaaja, joka voikin sitten yhtäkkiä pelata ihan toisille pelisäännöille kuin mihin me niin kuin läntisessä maailmassa ollaan niin kuin totuttu, niin mä tulin siihen tulokseen, että mulla ei ole niin kuin, ja mä tulin siihen tulokseen, että mun mielestä, jälleen kerran tämä voi mennä väärin tai oikein, niin mun mielestä markkina hinnuttelee väärin sen riskin, mikä liittyy siihen, niin kuin siihen että Kiina ei ole niin kuin vapaa demokratia, vaan käytännössä diktatuuri. Et musta se hinnoitellaan väärin se, ja silloin mä niin kuin myin sen mun kohtuullisen allokaatio, mikä mulla kehittyvillä markkinoilla niin kuin normaalilla tilanteessa on, ja vastaavasti mä oon sitten jenkeenkin markkinoissa ylipainossa, koska mä uskon, että jenkit pystyy niin kuin ensinnäkin, niin niille ei ole, ne on niin kuin energiaomavarainen siinä mielessä, ne ei ole niin riippuvainen, niin kuin vaikka verrataan vaikka Eurooppaan, niin tästä niin kuin sotatilanteesta, ja sitten ne on huomattavasti paremmissa asemissa sitten lähteä ratkomaan näitä kiihtyviä inflaatioita ja muita mahdollisia ongelmia, mitä sitten eteen tuleekaan. Mitäs kryptosalkku, löytyykö sellaista? Ei löydy. Milloin löytyy? Ei. No silloin löytyy, jos niinku, musta ensinnäkään se ei ole varsinaisesti sijoittamista, se on niinku spekulaatio, se on isosti gamblaamista, koska se ei tavallaan luo mitään arvoa. Jos sä omistat yhden bitcoinin, niin se ei oikeasti ole valuutta,
mut se ei myöskään ole mikään niinku sellainen tuotantotekijä, mikä niinku lois lisäarvoa. Et se perustuu vaan siihen, että sä uskot, että joku haluaa ostaa. Vähän niin kuin, siis tietyllä tavalla vaikka niinku taidekauppa. Et jos sä omistat joku taulun, niin jos sä mietit sen vaan ihan sijoituksena, niin sä voit ajatella, että joku halutaan ehkä myöhemmin vielä kalliimmalla ostaa muuta. Mutta sitten taiteilla ehkä, tai taidetaululla on ehkä jonkunlainen niinku itseisarvo, mitä sitten ehkä tuolla Bitcoinille ei ole. Mutta mulle, sanotaan, että syy, miksi mä en ole sijoittunut, niin mä en oikein niinku tiedä, ensinnäkään se ei ole musta varsinainen sijoituskohde, mä en oikein tiedä, miksi sen pitäisi olla kalliimpi X vuoden päästä kuin mitä se on nyt. No Kim Väisänen sanoi, että se on pyramidihuijaus. Me halutaan tästä joku kuuma TikTok, niin onko se pyramidihuijaus vai ei? No siis mä en ole varma, onko se pyramidihuijaus, mut ei sillä oikein mihinkään reaalimaailman tosiasioihin perustuvaa arvoa ole. Eli silloin voi ajatella, kyllä, että se on niin jonkunlainen huijaus. Ja mitä Spekti sanoi nyt meidän kaikille TikTok-seuraajille, ketkä skitsoa siellä kommenteissa nyt sulle, että vitun boomeri, sä et ymmärrä yhtään mistään mitään. Niin. Mä pyytäisin heitä sitten perustelemaan, että miksi Bitcoin pitäisi olla tulevaisuudessa arvokkaampi kuin miksi se on nyt. No niin. Okei. Nyt räyhät. Tuossa tulee hyvä klippi meidän TikTokin. Ihmiset saa nyt siellä sitten huutaa ja räyhätä. Niin. Ai että. Yleensä se on aina niin kuin silleen, jos se sun analyysikyky on nimenomaan se, että sä huudat ja räyhät, niin on ihan tarpeeksi iso perustelu ehkä myydä ne Bitcoin. Niin kyllä. Itse asiassa meillä oli keskiväli Heikki oli kanssa tuossa viime jaksossa meidän vieraana, niin sillä oli hauska pointti, että sen takia se tyyli mennyt kryptoihin mukaan, kun sitä ihmetyttää, että miksi kaikki nuoret kundit mainostaa sitä niin aggressiivisesti, että eikä nämä ole nämä niin kuin parhaita taloudellisia valintoja. Myyntimiehiä niin, sieltä taustalla. Se oli niin kuin kontraindikaattori sillä. Se on äärimmäisen hyvä pointti just se, ja sit ne on, niin kuin, sit ne on niin kuin aivan äärimmäisen harvas on ne semmoiset niinku tavallaan taloudesta ymmärtävät ihmiset, jotka on sitä mieltä, että Bitcoin on niinku helvetin hyvä juttu. Niitä voi olla ja varmasti löytää, niin varmaan ne kommentti-ihmiset löytää just sen yhden ekonomistin, joka on joskus sanonut, että hän niinku tukee tätä kryptotaloutta, mutta jos sä paat ne niinku rinnakkain, niin ketkä on niinku kryptokriittisiä, jotka on ne suurimmat puolustajat puheita, sä voit kuvitella sille, että sä paat ne parkikselle ja sitten toisella puolella on ne pro ja toisella puolella ne anti-kryptotyypit, niin kyllä musta tuntuu, että semmoinen tietynlainen taloudellinen uskottavuus on siellä ei-kryptopuolella vähän korkeammassa tasossa kuin sitten siellä parkkipaikan toisella puolella, missä ne kovimmat kryptohuutajat. Pitäisikö meidän järjestää tällainen parkkipaikkatapahtuma? Moderoitte tämmöisen parkkipaikkatapahtuma. Joo, kuulostaa hyvältä. Ei kolikoa voi sitä ampulla ritsalla, niitä ihan konkreettisia kolikoita, mutta kryptoille voi edes heittää. Niin totta. No vähän altavastaja tilanteesta. Jakso alkaa lähestyä valitettavasti nyt niin kuin loppuaan. Oli tosi mukava saada sut meille vieraaksi ja tähän loppuun niin meillä on yleensä aina chanssi, että voi heittää omat plugit. Heikki Keskiväli ei silloin tiedä, mitä tarkoittaa plugi, mutta mä veikkaan, että sä ehkä tiedät, mitä se tarkoittaa. Niin mitä tapahtuu, mitä pitää seurata sulla ja mistä sut löytää someista? No somesta löytää varmaan Instagram on se, mitä mä ehkä eniten käytän aika vähän nykyään sitäkään. Tuntuu, että se on ehkä just se, vaikka paljon puhuttu niin intohimo-ammatista, niin se somen tekeminen ei ole mulle niin kuin se, mikä tuntuu kaikkein luontavimmalta. Mutta sieltä löytyy kesän mittaan. Tämä bisnes on muuttunut vähän silleen, että musaa tehdään koko ajan, biisejä tippuu koko ajan, että kannattaa tosiaan vaikka seuraa sitä mun IG, että niin siellä on vähintäänkin silloin aktivoidu, kun tulee julkaisuja. Ja, kesä rupeaa olemaan ohi, mutta sitten syksyllä taas keikoille, niin ainakin löytyy tuolta ohjelmatoimista Full Steamin sivut löytyy sitten mun keikkakalenterit, sieltä voi käydä katsoa, jos satun olemaan lähellä sitä, missä tämän sanoman kuulija on, niin sitten voi sinne singahtaa keikalle. No niin, ja käykää kuuntelemaan Fuck Yeah, eikö se ole nyt niinku dropannut? Joo, se tuli tuossa kesällä, tehtiin Unikinkaan tuommoinen vähän hassutteluralli, niin käykää katsoa se on cool. No niin, kyllä. Ootellaan uutta musaa. Hei, todellakin. Kyllä, Samuli tai Spekti, kiitos älyttömästi vierailusta, ja tämä oli meille suuri ilo, ja veikkaan, että myös kuuntelijat sai tästä aika paljon irti. Toivottavasti, kiitos, oli hauska jutella. Joo, kiitos sulle, ja kiitos kaikille kuuntelijoille, se on taas tällä erää, morjes. Morjes.